No niin, huomenta kaikki ja tervetuloa tähän meidän valtuuston vuoden tärkeimpään kokouksen eli talousarviokokoukseen. Aloitetaan kokous toteamalla läsnäolijat. Näyttää sitten 49, nyt on paikalla kuitenkin vaan. Mutta se on sitten se 49. Joo. Viimeisimmät tulee siellä käytävältä, niin odotellaan ihan pieni hetki. Ja läsnä 50 valtuutettua. Ja poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Olli Kekkonen, Leena Kriinari, Niina Prask, Juhani Hodju ja Michael Pounds, mutta vasta iltapäivällä. Joo. Ja heidän tilalle on kutsuttu seuraavat varavaltuutetut: Susanna Blomberg, Riikka Kinnunen, Kari Niininen ja Pentti Välipakka, ja Michaelin sijainen selvinnee tässä päivän mittaan. Okei, eli Susanna Blombergin tilalla onkin Kimmo Duffa. Sipakovin tilalla. Hän tuuraa nyt sitten. Oliko Samuli koko päivän pois? Vähän niin kuin Niinakin 9-11. Okei. No tämä läsnäololista tarkistetaan sitten tauon jälkeen, koska sitten luulisi, että on se lopullinen kokoonpano iltapäivälle, kun selviää vielä Michaelin sijainen. Hyvä, todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Pöytäkirjan tarkastajat, seuraava pykälä 116, ja vuorossa tänään ovat Mikko Almgren ja Juhan Pardi. Käykö Mikolle? Juhan. Hyvä, valitaan heidät pöytäkirjan tarkastajiksi. Ja käsittelyjärjestys seuraavaksi pykälä 117 ja sitten ilmoitusluontoisena asiana vedetään listalta pois pykälä 124 toimenpiteet perusopetuksen ja varhaiskasvatuksen palveluverkossa, ja tämä pykälä tulee sitten uudelleen käsiteltäväksi joulukuun valtuustoon. Avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, ja huomiona sitten pöytäkirjan tarkastajille, että pykälä 126 eli ryhmäkodin toiminnan päättyminen, maahanmuuttajapalvelut, hyvinvoinnin ja terveyden vastuualue pykälä tarkistetaan kokouksessa. Siinä oli jotain aikatauluhaasteita. Tämä oli Minna Uusitalon pyyntö ja näin toimitaan. Pykälä loppuun käsitelty. Sitten mennään varsinaiseen asiaan. Otetaan ensin yleiskeskustelu ja ryhmäpuheenvuorot. Käydään yleiskeskustelu pykälien 118, vuoden 2024 veroprosentit, pykälä 119, talousarvio 2024 ja taloussuunnittelu 2025-2026 sekä pykälä 120, henkilöstösuunnitelma 2024, eli näiden kolmen pykälän osalta ensin yleiskeskustelu ja aloitetaan ryhmäpuheenvuoroilla. Ja ensimmäinen puheenvuoro annan sen hallituksen puheenjohtajalle Sami Virtaselle. Sami, ole hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja.
hyvät valtuutetut. Niin kuin valtuuston puheenjohtaja tuossa alkuun totesi, niin kaupunginvaltuuston vuoden tärkein kokous on edessämme, eli päätämme ensi vuoden talousarviosta ja taloussuunnitelma vuosien suunnitelmasta. Jokainen meistä varmaan tietää, me ollaan kuunneltu näitä madonlukuja, mitä meidän talouteen liittyy, niin pidemmän aikaa, ja jokainen meistä varmaan tietää, että ollaan aika tiukan paikan edessä. Ja yhtään varmaan ei lohduta se, että samaan aikaan tiedetään, että moni muu kunta on samalla tavalla tiukan paikan edessä. Mutta joka tapauksessa tilanne on tällä hetkellä se, että kaupunginjohtajan kaupunginhallitukselle ja siitä eteenpäin kaupunginhallituksen laittama talousarvioehdotus valtuustolle lähtee siitä, että teemme vahvasti alijäämäisen talousarvion ensi vuodelle ja itse asiassa koko taloussuunnitelman kauden aikana niin jokainen vuosi näyttäisi olevan negatiivinen. Yhtä lailla varmaan jokainen meistä tietää, mitkä syyt tässä on taustalla. En lähde niitä sen enempää kertaamaan, mutta merkittävä tekijä on kuitenkin hyvinvointialueuudistus ja sen rahoitukseen liittyvät haasteet kuntien taloudelle valtionosuuksien kautta. Joka tapauksessa tässä hankalassa tilanteessa meidän pitää saada aikaiseksi talousarvio ja suunnitelma taloussuunnitelmakaudelle ja nimenomaan kauden lopussa. Tämän meistä varmasti jokainen tietää. Ja tämä ehdotus, minkä kaupunginhallitus on valtuustolle jättänyt, on sisällöltään sellainen, että siitä nippanappa selviämme. Iso kiitos siitä tulee siitä, että tämän vuoden ennuste, tämän vuoden tuloksesta plus sitten edellisten vuosien kertyneet ylijäämät, niin antaa meille sitä pelivaraa. Eli meillä se vajaa 30 miljoonaa, jos tämä vuosi menee sillä tavalla, kun siinä kevään avatussa talousarviokokouksessa päätettiin, niin meillä on se vajaa 30 miljoonaa sitä kertynyttä ylijäämää tämän vuoden lopussa, ja sen turvin me pystymme tekemään niitä alijäämäisiä talousarviosuunnitelmia taloussuunnitelmakaudelle. Mutta jos katsoo, että ensi vuodelle se on sen reilu 13 miljoonaa alijäämää, mitä me suunnitellaan, niin jos me sillä tasolla jatkaisimme, niin se olisi hyvin nopeasti se meidän kertynyt ylijäämä syöty. Sen takia ne tulevat vuodet 2025-2026, jotka on merkattu siinä suunnitelmassa selvästi vähemmän alijäämäiseksi, niin perustuu siihen, että me jatkamme sitä tiukkaa taloudenpitoa, ja se ei yhtään helpotu tästä, mitä nyt on tehty keväällä niitä talouden tasapainotuspäätöksiä, tai mitä tämä talousarvio nyt pitää sisällään. Niin samalla tavalla vuosille 25-26 sisältyy selkeitä toimia, tai sanotaanko milloin tavoitteita sen suhteen, että me pystytään yhä pienemmällä rahamäärällä tuottamaan meidän palvelut. Eli tiukka tilanne jatkuu, ja sen kanssa meidän on tultava toimeen ja asennoiduttava meidän päätöksentekijöiden sillä tavalla, että helppoja päätöksiä ei ole. Paljon kunnissa, myös Kotkassa, puhutaan siitä, että valtionosuusjärjestelmää on uudistettava ja kuntien tilanne on otettava vakavasti. Ja valtion puolellahan on lähtenyt käyntiin uudistustyö, ja silloin ei puhuta pelkästään valtionosuuksista, vaan ylipäätään siitä, että kuntien rahoitusta kokonaisuudessaan on uudistettava valtakunnan tasolla, jotta kuntien taloudenpito olisi mahdollista ja ennen kaikkea ehkä tulisivat tasapuolisemmat oltavat eri puolilla Suomea. Tämän mahdollisen uudistuksen lopputuloksistahan meillä ei ole mitään tietoa, mutta sen varmaan voi arviona esittää ilmoille, että todennäköisesti se kuntien valtionosuuksissa oleva rahamäärä ei tule kokonaisuudessaan lisääntymään, eli ihan hirveän paljon odotuksia täällä meidänkään päässä sille ei kannata asettaa.
se kuntien saamien valtionosuuksien määrä, se kokonaispotti pysynee samalla tasolla todennäköisesti. Ehkä tästä tiukasta julkisen talouden tilanteesta voi jopa olla sinnekin painetta pienentää sitä kuntien valtionosuuksien määrää kokonaisuudessaan, mutta sen lisäksi sitten siitä kyllä käydään sitten kuntien kesken varmaan aika tiukkaa edunvalvontatyötä, että miltä kuntaryhmältä tai minkälaisilta kunnilta valtionosuudet lisääntyy ja minkälaisilla ehkä pienenee. Eli sen varaan emme voi laskea juuri mitään. Kaikkinensa, jos katsoo Kotkan kaupungin tilannetta, niin on ehkä väärin sanoa, että olemme tällä hetkellä rakennemuutoksen kourissa. Voisi sanoa, että olemme tälläkin hetkellä rakennemuutoksen kourissa. Tämä kaupunki ja tämä seutukunta, maakunta on ollut jo vuosikymmeniä rakennemuutoksen kourissa. No, olemme tänä päivänä rakennemuutoksen kourissa. Tämä on ehkä vähän erilainen tilanne. Mä itse katson, että tämä on vähän erilainen tilanne, mitä on ollut aiemmin. Okei, meillä nyt tänäkin vuonna on tullut ikäviä uutisia. Sunila on mennyt kiinni, Milssi päätti laittaa sahan kiinni. Se on sitä perinteistä rakennemuutosta, mihin me ollaan ehkä totuttu tällä seudulla, että metsäteollisuudesta menee työpaikat alta. Mutta tässä hetkessä, tässä ajassa meillä on kuitenkin tähän rakennemuutokseen liittyen semmoinen uusi elementti, ja se tulee noiden vihreän siirtymän investointien kautta. Tiedetään, että akkuklusteri on rakentumassa vahvasti tälle meidän seudulle. Ylipäätään vihreään siirtymään liittyvä työpaikka on mahdollisesti tulossa tälle seudulle. Puhutaan vetylaitoksista, erilaisista biojalostamoista. Niitä on tyrkyllä meille tänne vaikka kuinka paljon, kuten kuulimme viime viikolla tiedonantokokouksessa Kursorin edustajien suulla kerrottuna. Eli tässä rakennemuutostilanteessa, jossa olemme, niin meillä on valoa näkyvissä, ei pelkästään sitä synkkyyttä. Mutta kun me tänään päätetään talousarviosta, niin me on hirveän vaikea niin kun lähteä sinne meidän talousarvioon tuomaan niitä tämän rakennemuutoksen tuomia hyviä seurauksia, koska mistään hankkeesta ei vielä ole niin selkeitä ja sellaisia päätöksiä, että me voimme muuttaa ne numeroiksi meidän taloussuunnitelmakaudella. Itsellä on vahva tunne siitä, että ensi vuoden aikana olemme paljon viisaampia näiden hankkeiden suhteen ja seuraavaa talousarviota kun laitetaan lukuja taloussuunnitelman vuosille, niin meillä on jo mahdollisuuksia silloin arvioida ehkä sitä tulopuoltakin sillä tavalla, että ne jollakin tavalla näkyy meidän taloussuunnitelmakauden numeroissa. Ei anneta siis itsemme vaipua synkkyyteen, vaikka talousarviokirjassa on isot alijäämää osoittavat luvut ja samanaikaisesti tiedetään, että täällä on rakennemuutos käynnissä. Nimenomaan se negatiivinen rakennemuutos, mikä helposti tuolla julkisuudessa tai torilla, kun ihmisten kanssa juttelet, niin joudut vastaamaan, että miksi Kotkalla menee niin huonosti, että työpaikat lähtee alta. Mä viime viikolla sain olla kuulemassa, kun Vaasan kaupunginjohtaja piti semmoisen varttitunnin 20 minuutin luennon siitä, että miksi Vaasalla menee hyvin. Vaasalla menee tällä hetkellä hyvin sen takia, että he ovat tehneet pitkän tähtäimen strategisia valintoja jo vuosikymmeniä sitten. Hän puhui 2 vuosikymmenestä, puhui 15-20 vuodesta. Vaasa on silloin päättänyt oman strategiansa rakentaa sen alueen, sen kaupungin olemassa olevien vahvuuksien varaan. He ovat tehneet määrätietoisesti päätöksiä koko sen 20 vuoden aikana, jotka ovat päätöksiä, joilla he ovat pyrkineet edistämään niitä omia strategisia valintoja. Siellä matkan varrella on ollut hankalia päätöksiä ja ollut päätöksiä, joiden hyötyä on ollut vaikea mitata talousarviokirjassa, mutta he ovat rohkeasti tehneet sellaisia päätöksiä. Hän käytti esimerkkinä siitä, että he ovat aikoinaan perustanut Uumajan kaupungin kanssa yhteisen risteilyyrityksen. Mun mielestä se on aika rohkea päätös, koska risteilyliiketoiminta ei ole missään nimessä kaupungin ydinliiketoimintaa tai ydintoimintaa. Mutta he ovat aikoinaan tehneet semmoisen päätöksen ja tänä päivänä he näkevät, että se päätös on ollut oikea. Matkan varrella siinä on ollut paljonkin kritiikkiä sen päätöksen suhteen, mutta he ovat rohkeasti tehneet niitä päätöksiä.
Mun mielestä se viesti sieltä Vaasan kaupunginjohtajalta oli se, että tehkää strategianne sillä tavalla, että rakennatte omien vahvuuksienne varaan, tehkää rohkeita päätöksiä ja vaikka näyttää huonolta, niin pysykää niissä päätöksissänne. Älkää lähtekö niin kuin soutamaan ja huopaamaan. Jokainen soutuveneessä airojen kanssa kesäisellä järvellä tai merellä olena tietää, että mitä tulee, jos välillä soutaa ja välillä huopaa. Tahtoo pysyä paikallaan. Meillä talousarvioehdotuksessa on sanallisesti ilmaistu siitä, että ensi vuonna kaupunginvaltuusto, tämä nykyinen kaupunginvaltuusto, lähtee sitä omaa strategiansa tai kaupunkistrategiaa uudistamaan, käymään lävitse. Ja ajatuksena ja tarkoituksena on, että se alkaisi ensi vuoden alusta tämmöisellä skenaariotyöllä, eli erilaisten skenaarioiden kautta lähdetään miettimään että miltä meidän kaupunki voi eri skenaariossa näyttää lähivuosina ja minkälaisia päätöksiä sitten tarvitaan, jotta me saamme ne strategian kautta muuttumaan todeksi ja tämän kaupungin eduksi. Täytyy varmistaa, kauan mä oon puhunut. Ihan lyhyesti vielä sanon sen, että tämä aika, missä nyt elämme, vaatii kaupungilta hyvin vahvaa edunvalvontaa ja vaikuttamistyötä. Ja siinä edunvalvonnassa ja vaikuttamistyössä onnistumista. Mä koen, että meidän kaupunki organisaationa ja toimijana yhdessä meidän konserniyhtiöiden, puhutaan nyt isommista vaikka Kursori, Satama ja Energia, niin me olemme onnistuneet kehittämään tämän kaupungin edunvalvontaa ja vaikuttamistyötä. Me olemme satsanneet siihen ja olemme saaneet onnistumisia, mutta on myös asioita, joissa emme ole onnistuneet. Mutta ilman vaikuttavaa edunvalvontatyötä niin nykymaailmassa ei pärjää. Ja tämä on mun mielestä sellainen asia, mihin meidän pitää jatkossakin erityisesti kiinnittää huomiota niin ajatuksellisesti, mutta ehkä myös taloudellisesti. Meillä pitää olla riittävät resurssit siihen, että me pystymme pärjäämään tässä maailmassa, jossa pärjäävät ne, ketkä pystyy tekemään vaikuttavaa edunvalvonta- ja vaikuttamistyötä. Tästä haluan antaa ison kiitoksen Kursorille ja meidän omalle väelle kaupunginjohtajalle ja Vanhalan Tonille. Mun mielestä meillä tällä hetkellä on todella hyvä drive tässä edunvalvontatyössä ja jatketaan sillä samalla työllä. Ihan lopuksi vielä haluan antaa kiitokset viranhaltijavalmistelijoille tästä meidän talousarvioehdotuksesta, mikä tänään on käsittelyssä, mutta haluan antaa myös kiitoksen meidän valtuustoryhmille, jotka on tässä matkan varrella jo työstäneet tätä tämän päivän kokousta, joka toivottavasti menee mahdollisimman sujuvasti ja hyvässä yhteishengessä, mutta ilman sitä työtä, mitä meidän valtuustoryhmät tekee yhdessä talousarvioprosessiin liittyen neuvotellen ja niitä keskustelua, niin meidän päätöksenteko näyttäytyisi toisenlaisena, kun katsoo tiedotusvälineitä tässä meidän seutukunnaltakin, niin on muutamia kaupunkeja, kuntia, seutuja, joissa aika sekaisin on tämä prosessi. Luotan siihen, että me saamme tämän hyvässä hengessä päätettyä tämän talousarvion. Ja kun tämä päivä on ohitse, niin meillä on talousarvio, jonka varaan voimme rakentaa sitä meidän tulevaisuutta ja jonka kanssa taloudellisesti selvitään. Kiitos. Kiitos Sami. Ja siirrytään ryhmäpuheenjohtajien ryhmäpuheenvuoroihin ja ensimmäisenä ryhmäpuheenvuoron tulee pitämään Demariryhmän puheenjohtaja Tiina Montonen. Tiina, ole hyvä. Näemme teidät suurin piirtein täältä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Talousarvion ja taloussuunnitteluvuosien haasteet käyvät kaupungissamme vuosi vuodelta monimuotoisemmaksi ja vaikeammaksi. Toimintaympäristön muutos on nopeaa ja monenlaisia asioita tulee huomioida talousarviota laatiessa. Venäjän aiheuttaman sodan seuraukset sekä yhä jatkuvasta koronasta johtuvat kulut ovat meidän kaikkien tiedossa. Venäjä-pakotteilla on ollut vaikutuksensa kotkalaisten teollisten työpaikkojen katoon ja kasvavaan työttömyyteen, millä on syvällisiä vaikutuksia ihmisten elämään, alueeseemme ja kaupunkiimme julkisyhteisönä.
Kaupunginjohtajan esipuheessa on tuotu esiin, että Kymenlaakson kuntien valtionosuudet laskevat tuoreimpien laskelmien mukaan Kymenlaaksossa lähes 72%, mikä on käsittämätöntä. Tämä asettaa kunnat palvelujen järjestäjinä todella vaikeaan tilanteeseen ja on todellakin aihetta uudistaa kuntien valtionosuusjärjestelmää niin, että kuntien rahoitus saadaan paranemaan. Vuodelle 2024 kohdentuu säästöjä kaikille toimialoille. Sosiaalidemokraattisen ryhmän tiedossa on, että säästötavoitteiden saavuttaminen ei ole millekään toimialalle kivutonta, ei meille päättäjinä eikä etenkään niille, joihin säästöt kohdistetaan tai pitää ne toteuttaa. Vuosien 2025 ja 2026 taloustilanne näyttää vielä heikommalta. Tulevista vuosista selvitäksemme olemme joutuneet tekemään säästöpäätöksiä kesken kuluvaa vuotta ja kriittisesti tarkastelemaan myös ensi vuoden taloutta. Talouden ennakointi on silti oikein. Kuluvan vuoden arvio hyvästä tuloksesta reilu 19 miljoonaa euroa auttaa meitä selviämään muun muassa ensi vuodelle suunnitellusta 13 miljoonan euron alijäämästä. Kriisikuntakriteerien mukaan alijäämät on katettava tietyssä ajassa ja se meidän päättäjinä on otettava huomioon. Koko konsernin talouden ja toimenpiteiden merkitys korostuu, mikä lisää vuorovaikutuksen tarvetta yhtiöiden ynnä muiden kanssa ja omistajaohjauksen merkitystä. On käyty arvioivaa keskustelua siitä, miten sosiaali- ja terveystoimen sekä pelastustoimen siirtyminen hyvinvointialueille on vaikuttanut kuntiin. Tosiasia varmasti on se, että kaikkia vaikutuksia ei ole osattu arvioida. Hyvinvointialueelta on kuitenkin saatu palautetta siitä, että Kotka kuntana on valmistautunut hyvin tähän vaihdokseen. Yhteistyökeskustelua rajapintojen suhteen tulee jatkaa, käsi kädessä käydään. Meissä päättäjissä suurta huolta aiheuttaa se, että hallinnollisia uudistuksia tehdään siirtämällä vastuita maakunnalliselle ja kunnalliselle tasolle, mutta ei valtion toimesta huolehdita riittävästä rahoituksesta. Uudistus itsessään ei tuo säästöjä. Ajan kanssa toimintaa kehittäessä niin voi käydä. Kaupunki valmistautuu TE 2024 uudistukseen. Työllisyyspalvelut siirtyvät kuntien järjestämisvastuulle ensi vuoden alussa. Toiminta siirtyy Etelä-Kymenlaakson kuntien yhteistoiminta-alueelle, jota on jo hyvää vauhtia valmisteltu. Hienoa on, että sitä tehdään hyvässä yhteistyössä kuntien lisäksi eri toimijoiden, kuten TE-toimiston, ELY-keskuksen ja koulutuksen järjestäjien kanssa. Toisena uudistuksena Koto 2024 uudistus ja maahanmuuttajien ohjaus- ja neuvontapalvelu Moonan kehittäminen ovat kaupungilla edessä. Kaiken kaikkiaan kotoutumisen ja työllisyyden parantamiseksi tarvitaan paljon työtä. Investointitarpeita meillä on edelleen paljon, eikä kaikkea ole edes pystytty mahduttamaan tulevien vuosien investointeihin. Investoinnit lisäävät lainoitustarvetta, jota meillä on jo suhteellisen paljon. Elinvoimakuntahaaste koskee koko konsernia. Kaupunginjohtaja Sirviön sanat talousarviokirjassa saivat minut miettimään elinvoima-asiaa. Kaupungissa toimii elinvoimavaliokunta, joka ehkä hieman vielä etsii toimintalinjaansa. Mielenkiintoisessa valiokuntatyössä olemme saaneet tutustua erilaisiin yrityksiin, kuulla keskustelujen elinvoimaisuuteen liittyvistä asioista, Kursorin yritystoiminnasta, kauppakamarista, koulutuksen järjestäjien toiminnasta ynnä muusta monipuolisesti. Edellä mainitun lisäksi hyvinvoinnin edistäminen on osa tulevaisuuden kunnan elinvoimaisuustehtävää. Se on aktiivisuuden tukemista, koulutusmahdollisuuksien ja yleensä ihmisten pärjäämisen tukemista. Se on myös tuiki tärkeää edunvalvontaa, jota kaupungissamme
ja alueellamme on hoidettu hyvin ja hyvässä yhteistyössä. Pidetään Kotka elävänä, jokainen meistä voi vaikuttaa siihen. Henkilöstösuunnitelmassa on vain vähän lisäesityksiä. Yhtenä tärkeimpänä on työllisyyspäällikön tehtävän perustaminen. Koko henkilöstölle haluamme sanoa kiitoksen hyvästä työstä. Lasten ja nuorten tulee olla suojelussamme, on sitten kyse kouluruoan riittävyydestä tai tarpeellisesta määrästä tietokoneita oppilaiden käytössä. Koulunuorisotyöntekijöiden lisääminen on oikeansuuntaista toimintaa. Eri-ikäisille nuorille pitää tarjota myös kokoontumispaikkoja kehittäen toimintaa nuoria kuunnellen. Nuoret haluavat olla myös vaikuttamassa ilmastokriisin torjuntaan ja luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseen. Otetaan tässä heistä oppia. Alueellemme odotetaan suuria investointeja, mitkä toteutessaan aiheuttavat paljon toimenpiteitä ja rahoitustarpeita kunnalle. Haluamme ryhmänä tuoda esiin, että olemme varautuneet edellä mainittuihin syystä mahdollisiin lisäystalousarviotarpeisiin ensi vuonna. Työpaikkojen luominen alueellemme on ensiarvoisen tärkeää. Muutosesityksistämme sanon sen, että muutoslistallani ovat täsmällinen. Tässä hieman sisältöä ja perusteluja kuitenkin otan esiin. Esitämme, että kaupunki järjestää kuntalaiset valtaavat kaupungintalon tapahtuman. Näin mahdollistetaan kuntalaisten osallistuminen Kotkan kaupungintalon täyttäessä ensi vuonna 90 vuotta. Ja että tehdään selvitys Kotkansaaren maksullisen pysäköinnin muuttamisen vaikutuksista niin sanotuksi kiekkopysäköinniksi vuoden 2025 alusta alkaen. Kantasataman ja Kotkansaaren pysäköintitarvetta on kokonaisuudessaan hyvä arvioida ja lisäksi pysäköintimaksujen vaikutuksia kaupunkiympäristön toimijoille. Esitämme toteutettavaksi selvitystä vanhusten virikkeellisen päiväkeskustoiminnan käynnistymisestä yhteistyössä hyvinvointialueen ja kolmannen sektorin toimijoiden kanssa. Päivätoiminnan avulla moni ikäihminen voi saada arkeensa tarvitsemaansa tukea ja pystyä näin asumaan omassa kodissaan pidempään sekä yksinäisyyteensä lievitystä. Jos hyvinvointialue ja kunta ei kumpikaan katso sitä omaksi toiminnakseen, on syytä istahtaa saman pöydän ääreen ja pohtia yhdessä, mitä voisi tehdä. Esitämme myös Kotkan Energia Oyn tuloutuksen lisäämistä vuonna 2024 200 000 eurolla sekä omistajaohjausta käynnistämään keskustelun vuosien 2025 ja 2026 osinkojen lisäämisestä. Ja esitämme lisärahoitusta kuntastrategian päivittämistä varten, varhaiskasvatuksen erityiseen tukeen tarvittaessa sekä lukioiden oppimateriaaleista tehtyjen säästöjen perumisesta. Näillä muutoksilla sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä hyväksyy Kotkan talousarvion 2024 ja taloussuunnitelman vuosille 2025 ja 2026. Kiitos Tiina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro kokoomus RKP-ryhmäpuheenjohtaja Riina Brufors. Riina, ole hyvä. Arvoisat valtuutetut ja hyvät muut läsnäolijat. Tänään me ollaan tämän istuvan valtuuston 3. talousarviokokouksessa. Ja itse näin ensimmäisen kauden valtuutettuna muistan hyvin sen optimismin, joka vallitsi tämän kauden alussa. Talouden tasapainottamisohjelmaa oltiin läpiviety onnistuneesti ja uskoa oli tuleviin investointihankkeisiin. Myös kumulatiivista ylijäämää oltiin saatu mukavasti kartutettua. Itselle jäi tunne siitä, että
taloudellisesti vaikeimmat ajat olisi toistaiseksi Kotkassa takanapäin. Kuitenkaan silloin me ei tiedetty, että vuosia jumpattu sote-uudistus runtattaisiin valuvikoineen läpi korona-ajan jälkimainingeissa tai sitä, millaiseen taloudelliseen ahdinkoon se kunnat tulee jättämään yhdessä turvallisuusympäristön, rahoitusmarkkinoiden ja yleisen taloudellisen tilanteen muutoksen kanssa, erityisesti meillä täällä Kymenlaaksossa. Onneksemme Kotkan taseessa on ennusteiden mukaan tämän vuoden jälkeen kertynyttä ylijäämää lähes 30 miljoonaa euroa, koska muuten me oltaisiin tässä talousarviokokouksessa mahdottoman äärellä. Ja sen varmasti meistä jokainen ymmärtää nähdessään ensi vuodelle arvioidun 13 miljoonan euron alijäämä. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä on korostanut läpi valtuustokauden talouden tasapainottamisohjelman jatkamisen tärkeyttä. Ja vaikka erillistä ohjelmaa ei olla nyt tehty, pääsimme onneksi aikaisemmin tänä vuonna yhteisymmärrykseen tämän kuluvan vuoden talouden sopeuttamisesta, joka osaltaan viitoitti myös tätä seuraavan vuoden talousarviovalmistelua ja niin ikään taloussuunnitelmavuosia. Me valtuutetut saamme kiitoksemme siitä nyt, kun taloutta ei tarvitse tänään äkkijyrkästi sopeuttaa. Lähiaikoina me ollaan saatu lukea ja kuulla erittäin positiivisia viestejä siitä, miten Kotka on ei pelkästään potentiaalinen, vaan todennäköinen sijoittumispaikka uudelle työvoimasidonnaiselle teollisuudelle. Toisaalta meidän pitäisi jo nyt valmistautua ottamaan vastaan näitä investointien mukanaan tuomia uusia tulijoita, mutta tässä tiukassa taloustilanteessa edes vakaan perustellun uskon varaan ei voida talousarviota ja taloussuunnitelmavuosia laskea. Se, mikä tiedetään, on tosiaan se, että valtionosuudet ja verotulot tulee tippumaan nyt jyrkästi. Ja kun tähän komboon lisätään vielä sitten tämä vallitseva inflaatiokehitys ja meidän laskeva väestöennuste, niin on väistämätöntä, että Kotkassa joudutaan tarkastelemaan palvelutasoa alaspäin. Jonkinlaista helpotusta tähän tilanteeseen onneksemme tuo kokoomusjohtoisen hallituksen päätös myöntää Kymenlaaksolle 6 miljoonaa euroa äkillisestä rakennemuutoksesta selviämiseen, joista 3,8 miljoonaa kohdentuu näille akkuhankkeille. Tämän lisäksi työn alla on vielä 3,2 miljoonan euron lisäpotti, jota alueemme niin ikään kipeästi kaipaa, ja tarpeita toki olisi ollut ja on edelleen paljon isommillekin summille valtion suunnasta. Pitemmällä aikajänteellä tärkeää kuitenkin olisi, että meitä epäoikeudenmukaisesti kohteleva nykyinen valtionosuusjärjestelmä korjataan, ja kiitokset kokoomuslaiselle kuntaministerille, joka on nyt asettanut työryhmän tätä asiaa edistämään. Ryhmämme mielestä täällä Kotkassa vastuualueet ovat nyt tehneet hyvää työtä sopeuttaessaan meidän taloutta annetun säästötavoitteen mukaisesti. Ja ryhmällämme onkin ainoastaan 5 muutosesitystä tähän talousarvioon. Haluan kuitenkin muistuttaa jälleen, että juustohöylääminen tasaisesti kaikilta vastuualueilta ei ole kestävä ratkaisu tilanteen korjaamiseksi, vaan meidän on arvotettava näitä meidän resursseja niihin kaikkein tärkeimpiin toimintoihin. Näen, että esimerkiksi opetustoimesta ja varhaiskasvatuksesta ei voida vaatia sopeutettavan tämän enempää. Ja toisaalta elinvoimahankkeisiin ja kaupunkimarkkinointiin on panostettava jopa entistä kovemmin tulevaisuuden tulovirtojen kääntämiseksi. Kotkassa voisi sen sijaan harkita esimerkiksi kulttuuripalveluiden voimakkaampaa sopeuttamista tai lähteä ennakkoluulottomasti pohtimaan teknisten palveluiden uudelleenjärjestämistä.
Yksi ryhmämme muutosesityksistä koskeekin kirjastoauton hankkimista, johon on tällä hetkellä varattu investointiohjelmassa 450 000 euroa. Ryhmämme kanta on, että vallitsevassa taloudellisessa tilanteessa tällaiseen ei-lakisääteiseen palveluun tehtävä näin iso investointi voidaan jättää myös tekemättä. Nykyistä kirjastoautoa on kunnostettu ja palvelun tuottamista voidaan jatkaa sillä toistaiseksi. Uuden auton ostaminen sitoisi meidät vuosiksi jopa 10 palvelumuotoon, joka näkemyksemme mukaan on potentiaalisesti murroksessa kirjojen sähköistymisen myötä. Nykyisille tärkeille käyttäjäryhmille, kuten kouluille, päiväkodeille ja palvelutaloille, tätä palvelua pystytään järjestämään myös jollakin korvaavalla mallilla. Henkilöstösuunnitelman puolella oli esitetty maltillisesti uusia virkoja ja tehtäviä. Ryhmämme kiittää siitä, että meillä viimeinkin rekrytoidaan työllisyyspäällikkö, joka tulee vastaamaan TE-palveluiden rakentamisesta ja toimeenpanemisesta kotkavetoisesti Etelä-Kymenlaaksossa. Käyttötalouden hillitsemiseksi ryhmämme on halunnut noudattaa tänäkin vuonna erityistä harkintaa uusien rekrytointien kohdalla. Tänä ja ensi vuonna kaupunki on palkkaamassa yhteensä 4 koulunuorisotyön ohjaajaa, kun tavoitteena on ollut 1 ohjaajan saaminen jokaiseen yläkouluumme. Kun Karhulan ja Hellilän yläkoulut yhdistyvät, tämä tavoite täyttyy, joten ryhmämme esittää, että vuonna 2025 ei enää rekrytoida uutta koulunuorisotyön ohjaajaa. Tänä vuonna onnistuneesti tapahtunut koulunuorisotyötoiminnan käynnistäminen periaatteella 1 ohjaaja 2 koulua kohden on osoittanut, että siirtymäajan haasteet voidaan ratkaista myös 4 koulunuorisotyön ohjaajan resurssilla. Näin valtuutettuna on suhteellisen helppo lukea investointilistaa, poistaa, siirtää tai lisätä investointeja parhaan oman näkemyksen mukaan. Käyttötalouteen puuttuminen onkin sitten jo paljon vaikeampaa, vaikka siellä se todellinen ratkaisu talouden puutteelliseen kantokykyyn piilee. Ryhmämme haluaa, että käyttötalouden läpinäkyvyyden parantamiseksi ja päätöksenteon pohjaksi valtuutetuille on annettava selkeä selvitys palveluista, jotka ovat joko ei-lakisääteisiä tai joiden palvelutasoa on lainsäädännön puitteissa järkevästi mahdollista tarkastella alaspäin. Ryhmämme vakaa tavoite on, että seuraavassa talousarviossa Kotkan veroprosenttia pystytään laskemaan niin, ettemme olisi Kymenlaakson kaupungeista se kaikkein ankarin verottaja. Me harkitsimme vakavasti tämän veroprosentin laskemisen esittämistä jo tässä kokouksessa, mutta kuitenkaan aika tälle ei vielä ollut oikea johtuen kaupungimme tulevaisuutta taloudellisesti määrittämien avointen kysymysten määrästä. Uskoa ryhmällämme on samalla siihen, että tulevaisuudessa kaupungin tulopuoli tulee kehittymään positiivisesti. Kotkassa on vireillä useita merkittäviä investointihankkeita, joiden realisoitumiseen luotamme. Skenaarioita on kuitenkin monia, ja siksi ryhmämme esittää 50 000 euron kohdistamista strategian uudistamistyöhön, jossa analysoidaan ja huomioidaan eri tulevaisuuden skenaariot ja niiden vaikutukset. Tulevaisuuden tulontekijöitä Kotkalle ovat myös täällä jo useampia merkittäviä tuotantoja tehneet TV- ja elokuva-ala. Uusien produktioiden varmistamiseksi esitämme Kaakon elokuvakomission avustuksen tuplaamista. Paikallisia kuitteja vastaan annettava avustus tuotantoyhtiöille edistää suoraan paikallisia hankintoja, eikä toisaalta kulu, mikäli uusia tuotantoja ei täällä Kotkassa meillä ala. Elinvoimaisuutemme kannalta merkittävää on myös panostukset tänä vuonna toimintansa aloittaneeseen Satama-areenaan, vaikka esitämmekin sen ympärille rakennettavan tapahtumatorin yksinkertaistamista. Kaikkinensa ryhmämme haluaa antaa kiitoksen valmistelijoille hyvin tehdystä työstä. Kiitämme myös siitä,
että kaupunkikonsernimme tuottavien yhtiöiden kehittämisedellytyksiä turvaavia voittovaroja ei ole liiaksi pumpattu vuotavan kaupungintalouden paikaksi. Näillä yhtiöillä on keskeinen rooli Kotka-konsernin taloudellisena tukijalkana nyt ja tulevaisuudessa. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä tulee hyväksymään talousarvion vuodelle 2024 ja taloussuunnitelman 2025 ja 2026 sekä toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet tuloarvioineen ja määrärahoineen. Kiitoksia. Kiitos Riina. Vaikka kaikilla ryhmäpuheenjohtajilla on painavaa sanottavaa, niin ryhmäpuheenvuorojen pituus on 10 minuuttia. Toivon, että tiivistätte. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on perussuomalaisten ryhmäpuheenvuoro, ja koska Samuli on nyt muissa tehtävissä, niin sen tulee pitämään varapuheenjohtaja Arttu-Petteri Klami. Ole hyvä, Arttu. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, virkahenkilöstö ja muut läsnäolijat. Kiitos ryhmän puolesta talousarvion laatimiseen osallistuneelle virkahenkilöstölle ja valtuustoryhmien puheenjohtajille yhteistyöstä talousarvioprosessin aikana. On hyvä muistaa, että olemme kaikki samassa laivassa, vaikkakin olemmekin erimielisiä asioista ja kuinka asiat pitäisi hoitaa, mutta aina välillä löydämme yhteisen mielipiteenkin. Voisi sanoa, että yhteisessä laivassamme on ollut pitempään vuoto ja sen tukkimiseen tarvitaan yhteistyötä, jotta saamme sen paikattua ja veden pumpattua pois laivasta. Tähän tarvitaan myös tukea kuntalaisilta. Valitettavasti olemme saaneet julkisessa keskustelussa havaita vastakkainasettelua vanhojen kuntarajojen kesken. Vastakkainasettelun aika on lopetettava ja yhdessä luoda taloudellisesti kestävämpi kaupunki, joka siis koostuu Kotkasta, Kymistä ja Karhulasta, jonka nimi nyt sattuu olemaan Kotka. Ei nimi miestä pahenna, saatika sitten kaupunkia. Alueita on kohdeltava tasapuolisesti ja varmistaa palveluiden saaminen ja saatavuus. Kaupungista riippumattomien tekijöiden takia olemme menettäneet runsaasti työpaikkoja ja kuitenkin ihmisen elämään työ kuuluu tärkeänä osana. Se luo perusteet kaikelle. Kaupungissa on tehty hyvää ja merkittävää työtä uusien työpaikkojen luomiseksi ja toivottavasti saamme ajettua nykyiset hankkeet maaliin asti. Tämä ei ole vain toivon asia, vaan työtä täytyy jatkossakin tehdä suunnitelmallisesti tulevaisuutta ajatellen. Näin varmistamme kaupungimme palvelut ja olemassaolomme. Kiitos maan hallitukselle, että myönsivät AKKE eli alueiden kestävän kasvun ja elinvoiman tukemiseen tarkoitettua rahaa Kymenlaaksoon. Ja erityisesti kiitos elinkeinoministerille Rydmanille, että itäisen Suomen haasteet on otettu erittäin vakavasti huomioon maan johdossa. Ryhmämme esittää yksityisteiden avustuksia takaisin. Avustusten lakkauttaminen on ollut paha takaisku yksityiselle tienhoidolle. Kuitenkin pitää muistaa, että monet yksityistiet ovat myös kuntalaisten vapaasti käytettävissä. Näin ollen olisi myös kohtuullista, että kaupunki osallistuisi näiden yksityisteiden kunnossapitokustannuksiin. TE-uudistuksen toteutus on edennyt kaupungissa hyvin, mutta ryhmämme ei näe, että on perusteltua uuden työllisyyspäällikön viran perustaminen ja esitämmekin, ettei virkaa perusteta. Ryhmämme ei kannata Kantasatamaan suunniteltuja investointeja suunnitelluissa rahoitusmäärissä. Tuntuu, että mopo on karannut kaupungilla käsistä. Näkisimme paremmaksi vaihtoehdoksi aikalisän ja miettimistä, missä mennään. Ryhmämme ei voi kannattaa suunniteltua vajaan 2 miljoonan euron avustusta tapahtumakeskukselle, varsinkin kun meillä on tulossa varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkkoselvitys käsittelyyn, niin pitää tehdä valintoja, että haluammeko tarjota ensisijaisesti kuntalaisille
Sirkushuveja vai laadukkaat varhaiskasvatuksen perusopetuksen kuntalaisille? Kaikkeen ei ole varaa nykyisessä taloudellisessa tilanteessa. Perussuomalaisten muutosesitykset ovat mobilisoitu johtokeskus poistetaan, keskustan katumuutokset poistetaan, kirjastoauto investointi poistetaan, Kantasatama Mesikallen puisto poistetaan, Kantasatama tapahtumatori poistetaan, avustus tapahtumakeskus poistetaan, työllisyyspäällikkö ei palkata, Maretaariumia esitämme myytäväksi ja sitten avustus- ja yksityistieavustukset maksetaan jatkossa avustuksia. Ja lisäksi sitten esitämme muutaman tekstimuutoksen, että poistetaan sana monikulttuurinen, jätetään sana kansainvälinen, kuvastaa meidän mielestä paremmin meidän kansainvälistä satamakaupunkia. Ja sitten tekstimuutos vielä, että poistetaan muu alue, jätetään Metsola sekä lisätään Korela. Kiitoksia. Kiitos Arttu. Seuraavaksi ryhmäpuheenvuoron tulee pitämään Vasemmistoliiton ryhmäpuheenjohtaja Antti Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Täällä mikkipä nyt. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat, kotkalaiset. Kuten todettu, talousarviokokous on kiistatta vuoden tärkein valtuuston kokous. Tässä kokouksessa vuosi kerrallaan päätämme, vähän kuin Levi and the Leavingsin laulun sanoin, että kuka saa ja kenelle annetaan. Valitettavasti viime vuosina sanat on tosin taipuneet enemmänkin muotoon, kuka jää ilman ja keneltä leikataan. Taustalla tässä tietysti on Kotkan talouden tasapainotustarve, jonka vuoksi jo vajaa puoli vuotta sitten jouduimme tässä salissa päättämään varsin mittavista menoleikkauksista. Toivon, että vastaisuudessa pystymme päättämään taloudesta varsinaisessa vuosittaisessa talousarviokokouksessa, koska vain tässä kokouksessa voimme vaikuttaa Kotkan koko talouteen, siis sekä tulopuoleen että menopuoleen. Taloudessa oikeastaan on aina kysymys niukkuuden jakamisesta, koska tarpeita on aina resursseja enemmän. Vaikka talousarviota valmistelevia virkamiehiäkin sitoo kaupunkistrategian arvot, on meillä valtuutettuina viime kädessä vastuu siitä, kuinka hyvin kaupunkimme arvot toteutuvat. Talousarviossa teemme siis ennen kaikkea arvovalintoja. Emme voi myöhemmin tulla syyttämään virkamiehiä, mikäli rajalliset resurssit jaetaan mielestämme epäoikeudenmukaisesti. Vastuu on yksin meidän. Edustuksellisessa demokratiassa olemme tottuneet siihen, että enemmistö päättää ja vähemmistö vikisee. Antiikin filosofeista kenties merkittävin Aristoteles piti tätä demokratian heikkoutena. Hänen mukaansa demokratiassa enemmistö päättää enemmistön eduksi, kun taas hänen ihanne hallintojärjestelmässään politeiassa enemmistö päätti kaikkien eduksi. Tätä viisautta toivoisin, että viljelisimme laajemmin, koska vaikka valtuutettuina edustammekin kuntalaisia, ei täällä ääneen pääse esimerkiksi lapset, nuoret tai vaikka politiikasta vieraantuneet. Meidän tehtävä on tehdä sellaisia taloudellisesti, mutta myös eettisesti kestäviä ratkaisuja, jotka näkemyksemme mukaan parhaiten ajavat kaikkien kotkalaisten etuja. Hyvät valtuutetut, kuten kaupunginjohtaja talousarvioesityksen esipuheessaan toteaa, Kotkan koko konserni on varsin vahvassa tilassa noin 77 miljoonan ylijäämällään. Kotkan talouden ongelmat liittyvätkin kaupungin lakisääteisiin palveluihin liittyviin menoihin, joita tämäkin talousarvioesitys leikkaa varsin runsaalla kädellä. Me Vasemmistoliitossa olemme sitä mieltä, että liiankin runsaalla. Kaupungin toimialoista talouden kannalta suurin, mutta myös tulevaisuuden kannalta merkittävin on opetustoimi ja varhaiskasvatus. Olemme sitä mieltä, että lasten ja nuorten palveluista, heidän tulevaisuudestaan ei tulisi enää leikata. Nykyinen talousarvioesitys sisältää varhaiskasvatuksen henkilöstön vähennyksiä, säästöjä koulujen oppilaskuljetuksiin, lukioiden oppimateriaalien vähennyksiä ja muun muassa leikkauksia Luontokoulu Hailin, Kotkan opiston ja urheiluakatemian rahoitukseen.
Nämä tasapainotustoimet vähentävät kyllä hieman kaupungin menoja lyhyellä tähtäimellä, mutta varhaiskasvatuksen ja opetuksen laadusta tinkiminen on omiaan aiheuttamaan suurempia menoja tulevaisuudessa, samalla kun se nakertaa jo luonnostaan vähenevää osaamispotentiaalia kaupungissamme. Vasemmistoliiton esitys sisältääkin reilulla 400 000 eurolla näiden leikkausten peruuttamista. Talouden tulee tietysti olla kuitenkin tasapainossa, ja tämän vuoksi esitämme Kotkan Energia Oyn kaupungille maksaman osingon korottamista yhteensä 1,5 miljoonalla eurolla, eli 500 000 per taloussuunnitelma vuosi. Kotkan Energia on kaupungille äärimmäisen tärkeä yhtiö, ja he ovat tehneet todella hyvää työtä yhtiön talouden ollessa tällä hetkellä varsin vahvalla pohjalla. Viime vuosien hyvistä tuloksista on kuitenkin todettava, että pelkästään koko maatamme kohdannut energiakriisi 2022 vaikutti Kotkan Energian tulokseen positiivisesti useilla miljoonilla euroilla. Meidän mielestämme on kohtuullista tulouttaa tätä tulosta hieman aiempaa enemmän Kotkan kaupungille. Omistammehan yhtiön 100% ja energiakriisistäkin eniten kärsivät aivan tavalliset kuntalaiset. Kotkan Energian toimintakykyä emme halua vaarantaa ja esittämämme summa on siksi maltillinen. Saamiemme tietojen mukaan se ei muodosta ylivoimaisia riskejä yhtiön taloudelle lähitulevaisuudessa. Esityksemme on 3-vuotinen, joten luonnollisesti osinkoa voidaan tarkistaa taloussuunnitelmakauden jälkeen uudestaan. Kaupungin hallituksen talousarvioesitys ei sisällä tällaista tuloutusta. Valmistelijat ovat kenties halunneet säilyttää osinkojen korotuksen ikään kuin optiona pahan päivän varalle. Me olemme sitä mieltä, että tämä on kuitenkin se arvovalinta, joka valtuuston tulisi tehdä. Kasvatetaan tulovirtaa sieltä, missä sillä on vähiten vahinkoa, jotta voimme estää leikkauksia kaikkein tärkeimpään pääomaamme, lapsiin ja nuoriin. Uskomme, että tämä koituu ennen pitkää kaikkien kotkalaisten eduksi, ja tätä politeian ja kaupunkistrategiamme arvojen henkeä toivon todella teiltä valtuutetuilta tänään. Vasemmistoliitto esittää tänään yhteensä 7 muutosesitystä, ja todennäköisesti olemme mukana myös muutamissa muiden puolueiden esityksissä. Näillä muutoksilla Vasemmistoliiton valtuustoryhmäkin esittää talousarvion 24 ja taloussuunnitelman 2526 hyväksymistä. Mutta huomautan vielä, että mikäli valtuustoryhmien esitykset sellaisenaan tänään toteutuisivat, on Vasemmistoliiton valtuustoryhmän esitys ainoa, joka talousarvio vuoden 2024 osalta on plusmerkkinen verrattuna kaupunginhallituksen pohjaesitykseen. Kiitos. Kiitos Antti. Jatketaan ryhmäpuheenvuoroja. Seuraava ryhmäpuheenvuoron tulee pitämään vihreiden ryhmäpuheenjohtaja Tommi Iivonen. Tommi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut asianosaiset. Aivan ensimmäiseksi pitää kiittää valtuutettuja ja varsinkin ryhmien puheenjohtajia hyvin sujuneista neuvotteluista talousarvion suhteen. On myös hienoa, että tähän saliinkin on saatu keskusteleva ja neuvotteleva ilmapiiri, joka helpottaa huomattavasti yhteisistä asioista päättämistä, ja sitähän me olemme kaupunkistrategiassa luvanneet. Rakkautta ja reiluutta. Toki kiitos sujuvasta päätöksenteosta kuuluu myös valmisteleville virkamiehille ja kaupunginjohtajalle. Tiukassa taloustilanteessa joutuu tekemään tiukkoja ja kipeitäkin päätöksiä, mutta tämä jatkuva juustohöyläys on kyllä liian kipeä taktiikka. Lapsien ja nuorien hoidosta ja koulutuksesta on kyllä jo vedetty kaikki löysät pois. Ja siksi olemmekin kannattamassa esityksiä, jossa hyvää tulosta tekevältä Kotkan Energialta nipistetään vähän lisää ja se suunnataan meidän kaikkein pienimmille kotkalaisille. Kokoomus on taas vetämässä pois jo kerran tämän valtuuston lupaamaa rahoitusta koulujen nuorisotyöstä, ja perusteluna tuntui olevan koulujen määrä, vaikka pitäisi huomioida oppilaiden määrä.
yksi kouluista, kun nyt sattuu muun muassa olemaan tuplasti muita suurempi. Ja oletteko seuranneet uutisia, joiden mukaan Kotka komeilee koulukiusaamisen ykkösenä? Ja tiesittekö, että meidän nuorisomme on juuri nyt hyljätty törkeämmin kuin koskaan aikaisemmin? Me aikuiset ei pystytä enää suojaamaan lapsiamme tuolla digimaailmassa, mutta myös kaikenlainen muu yhteisöllisyys on vähentynyt. Meillä on nyt myös sukupolvi, joka eli kotikoulussa ja eristyksessä juuri siinä iässä, kun vuorovaikutustaitoja normaalisti opetellaan. Nyt tarvitaankin mahdollisimman paljon turvallisia aikuisia kentälle nuorten ja lasten tueksi. Ja jotenkin pitäisi vielä saada aktivoiduksi meidät vanhemmatkin, tilanteessa, jossa kaikissa yläkouluissa ei ole edes vanhempainyhdistyksiä. Toivomme, että nämä koulunuorisotyöntekijät pystyisivät ehkä vaikuttamaan siihenkin, sitä kun ei ole kellekään osoitettu erikseen työksi. Sataman uusien rakennusten ympäristö on siistittävä ja ei sekään tietysti ilmaiseksi onnistu, mutta odotetaan vielä hetki ja katsotaan millaiseksi sataman alue muodostuu kaikki ne ulkoilmakonsertteineen ja niin edelleen. Ja katsotaan lopullisia uusia puistorakennelmia sitten vähän myöhemmin. Ja panostetaan nyt olemassa oleviin ja palkittuihin puistoihin ja viedään maaliin ydinkeskustaan suunnitellut katumuutokset. Tässä salissa jo pari kertaa luvatusta kirjastoautosta ei pitäisi missään nimessä luopua. Sitä käyttävät niin monet ikäihmiset kuin vaikkapa päiväkoditkin. Lukeminen kannattaa aina, ja kirjastoauton kautta voisi lainata myös vaikkapa harrastusvälineitä. Liikunnan testiasema ei mielestämme ole oikein päässyt nousemaan siivilleen, joten siihen ehdotamme pientä tekstilisäystä ja panostamista siihen, että niin sanotut tavalliset kotkalaiset pääsisivät sitä paremmin hyödyntämään. Näillä saatesanoilla vihreä valtuustoryhmä toivottaa viisautta äänestyksiin ja muistuttaa, että nykyiset lapset ja nuoret päättävät aikanaan, kuinka paljon meidän vanhusten hoitoon satsataan. Kiitos. Kiitos Tommi. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on KD:n ryhmäpuheenjohtaja Mikko Almgrenin. Ole hyvä Mikko. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja kaikki tätä valtuuston kokousta seuraavat. Viranhaltijat, olette tehneet jälleen mittavan työn ja kiitos siitä kuuluu todellakin teille ennen kaikkea. Hyvät valtuutetut, tiedämme kaikki kaupungimme talouden suuret haasteet. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä haluaa olla tänään mukana päättämässä vastuullisesta talousarviosta. Tässä vaikeassa tilanteessa emme voi kannattaa suuria menonlisäyksiä, sillä olemme tekemässä vahvasti negatiivista talousarviota ensi vuodelle. Kaupunginjohtajahallituksen kattava esitys antaa tähän hyvät edellytykset. Hyvinvointialueuudistuksen taloudelliset vaikutukset kuntiin ovat yllättävät ja aiemmin arvioitua huomattavasti suuremmat. Tämän vuoksi valtuuston toukokuun lopulla tekemä päätös tänä vuonna talouden tasapainotussäästötoimista vuodelle 2023 oli oikea-aikainen ja tarpeellinen, kuten olemme kuulleet. Kiitos tästä kaupunginjohtajalle, hallitukselle ja viranhaltijoille ja valtuustolle. Muutama tärkeä asia. Talousarvion sivu 152 hyvinvointi- ja terveyskirjastoautoinvestointikulut vuosina 24-25 yhteensä 450 000 säilytetään se tässä tehdyssä talousarviosuunnitelmassa. Tästä on tulossa tänään äänestys. Kaupungin kotisivulta tuoretta eilen lainattua tekstiä. Kirjastoauto kulkee 2 vuorossa 5 päivänä viikossa. Pysäkkejä on yhteensä 82, joista 19 on päiväkodeilla ja 12 kouluilla.
Nykyinen kirjastoauto Ilona on otettu käyttöön vuonna 2008. Uusi auto on jo suunnitteilla ja se korvaa lähivuosina vanhan kirjastoautomme. Eli kyllä se on tarpeellinen. Vanhaa kirjastoautoa on korjailtu siinä määrin, että sen pitäisi taas kestää, mutta kuinka kauan, kuka tietää. Uusi on uusi. Ja painotan, että kirjaston tehtävät ovat kyllä lakisääteisiä. Ja lain mukaan muun muassa tulee edistää lukemista ja kirjallisuutta, joka on aika huonoissa kantimissa nykyään. Tämmöinen uusi lukutaidottomuus on lisääntynyt merkittävästi. Tarjota tietopalvelua, ohjausta, tukea tiedon hankintaa ja käyttöön sekä monipuoliseen lukutaitoon. Eli tämä tietopalvelu kehittyy ja sitä voidaan tämän kirjaston auton uuden myötä myös kehittää edelleen. Ja tarjota tiloja. Uusi bussi on terveellisempi kuin vanhat kiinteät sisäilmaongelmaiset tilat. Ja sitä voidaan vielä siirtää niin kuin nytkin paikasta toiseen. Ja seuraavaksi kaupungin omistama vakaa, hyvää tulosta tekevä Kotkan Energia, johon täällä nyt on jo kahdessa, muun muassa SDP ja Vasemmistoliiton puheenvuorossa viitattu. Talousarvion liite konsernin tytäryhteisön toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet 24 sivu 17. Yhtiön edellytetään tuottavan kaupungille tasaista tulovirtaa ja kasvattavan yhtiön arvoa. Tuo tasainen tulovirta on ollut vuosikausia osinkoina sama 3 miljoonaa. Sitä ei ole korotettu. Nyt kun vierailimme keväällä eri puolueet siellä vähän eri aikoina, niin tästä oli aika vakavasti puhetta ja siellä ei Kotkan Energialla tätä vastustettu, vaan päinvastoin mielestäni. Esimerkiksi kuten Vasemmistoliitto esittää, voimme olla tuon 500 000 euron lisäyksen takana. Ja silloin summa on 3 500 000. Katariinan uimalan uudishanke, investointikulut 1 miljoona näkyy siellä kaukana, ei tänään päätettävissä, mutta 28 siellä lukee, että 1 miljoona euroa pieni varaus. Olemme tästä hieman huolissamme. Vesielementtinä on kiistaton terveysvaikutuksiltaan vauvasta vaariin. Toivottavasti Kotkassa pystytään pitämään jatkossakin 2 uimahallia. Väestömme vanhenee ja vähenee, mutta vanhusväestö lisääntyy. Vesi on tässäkin suhteessa turvallinen, ihmisten terveyttä lisäävä elementti. Näin sairastuvuus ja sairastavuus vähenee ja esimerkiksi terveydenhuoltokulut vähenee. Karhulan uimahallia on tarkoitus peruskorjata nyt vuosina 24-25 ja onneksi tätä kukaan ei ole torpedoimassa tänään. Uudeksi kehittämiskohteeksi tulisi ottaa katuvalot. Viimeksi vastustimme tätä sammuttelua, mutta on ehdotus, tätä ei nyt tuoda miksikään uudeksi esitykseksi, mutta on todella siis ikävää ajaa autolla marraskuun sateisella iltamyöhällä, yöllä varhoin aamulla pimennetyssä Kotkassa, kuten viime viikonloppuna jouduin rakkaan anoppini vuoksi tekemään. Toivon, että katuvalot voisivat jo lähitulevaisuudessa olla ainakin jossain määrin älykkäämmin ohjattuja, huomioiden kurjat säiden vaihtelut ja nämä syksyn ja talven erityisolosuhteet paremmin. Tätä tulevaisuudessa voisi hieman muuttua tämä aika yksioikoinen sammuttelu. Ja kiitos muuten keskustalle, Riitta, sitkeästi ajamastanne yksityisteiden kunnossapidon budjetoinnista. Viimeksi emme ole sen kannalla, aikaisemmin olimme, nyt olemme sen kannalla. Ehdottomasti. Kotkan talouden rattaat on pidettävä pyörimässä, eli kaikesta ei voi eikä ole viisasta pelkästään säästää ja leikata ja säästää. Kotka on ollut niin sanotusti aina rakennemuutoksen kourissa, niin kauan kuin mä muistan. Aikanaan oli viisasta investoida Mussalon satamaan. Kotka on edelleen avoin uusille investoinneille. Jatketaan hyvällä yhteistyöllä, pää pystyssä ja nenä edelleen reilusti pinnan yllä. Kotkan kristillisdemokraatit olisi ollut valmis pitkälti hyväksymään kaupunginjohtajan kautta hallituksen laatiman talousarvion. Kuten olemme kuulleet, muutosehdotuksia on tänään tulossa, josta pääsemme äänestämään ja se on sitten siinä. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja ennen yleiskeskustelua aiheesta, niin vielä yksi ryhmäpuheenvuoro, se on keskustan Riitta Klemolan. Ole hyvä, Riitta. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja asian seuraajat.
Kiitos kaikille talousarviotyössä puurtaneille. Yleensä vuoden suurin ponnistus, mutta nykyisessä muutoksien maailmassa jo toinen tänä vuonna ja uusintakierros saattaa tulla ennen pitkää. Strategiaa täytyy myös päivittää, mutta olisihan se hyvä, että työn alkaessa olisi selvyys tai jotain selvyyttä akkuteollisuuden toteutumisesta. Sote-kuvio alkaa olla tavallaan selvä kaupungin osalta. Uudistus etunojassa kuntayhtymänä ei talousvaikutuksiltaan ollut menestys, vaikka siinä oli varmaan myös hyvää valmistautumista tulevaan. Palkkaharmonisoinnin vaaroista ennenaikaisesti puhuttiin, mutta sitä ei maltettu lykätä tunnetuilla seurauksilla. Kotkassa kuitenkin varauduttiin valtionosuuksien pienenemiseen paremmin kuin naapurikunnissa. Näin on kerrottu ja kiitos taloushallinnon. Veroprosentin laskeminen tässä tilanteessa olisi itsepetosta. Toinen tämä, mitä on väläytetty, yleisen kiinteistöveroprosentin nostaminen olisi kylmää kyytiä kaikille kiinteistön omistajille, mukaan lukien taloyhtiöt, joissa nostetaan muutenkin vastikkeita erilaisten kustannusnousujen takia. Rakennusalan suhdannetilannetta se heikentäisi edelleen. Suuret investoinnit Kantasatamaan aiheuttavat edelleen ristiriitaisia tunteita. Vaikka nyt pitää mainostaa ja markkinoida, niin budjetissa ja suunnittelussa tapahtuneita lipsumisia ei pitäisi painaa villaisella, vaan on otettava opiksi. 1,7 miljoonan euron toiminta-avustus Satama-areenalle on kirvelevän suuri ja epämääräinen ja pakottaa säästämään monesta tärkeämmästä toiminnasta. Reilu 10 vuotta sitten Vellamon valmistuttua keskusteltiin tosissaan, että jatkossa kaupunki panostaa vain Kantasatamassa infraan. Ja ajat ovat muuttuneet ja velka siitä kasvanut. Tapahtumatoiminnan alettua aluetalousvaikutuksien pitäisi alkaa näkyä verotulojen nousuna. Pessimisti ei petty ja on vaikea edelleen uskoa Satama-areenan kannattavuuteen. Ja näitä kannattamattomia yrityksiä, niin kuin Maretarim, on myös vaikea myydä, mutta siis toivottavasti olen väärässä. Toivossa on hyvä elää. Akkuteollisuuden infraan on panostettu ja ensimmäiset rakennemuutosmiljoonat ovat tulossa. Jospa akkutehtaat loisivat uskoa myös hotelli-investoriin. Elämme jännittäviä aikoja. Toivossa on hyvä elää. Koko Kotkasta tulee pitää huolta. Kaupunkistrategian tavoitteeseen 4 kuuluen nostamme monimuotoiset ja laadukkaat asuinalueet veto- ja pitovoimatekijöiksi. Haluamme talousarvioaloitteessamme palauttaa yksityistieavustukset. Tällaisia teitä on paitsi haja-asutusalueilla myös muun muassa Ruonalassa, Koivulassa ja Mussalossa. Teidän asukkaat kokevat, etteivät saa tarpeeksi vastinetta maksamalleen kiinteistöverolle, jos avustukset poistetaan. Heidät laitetaan eriarvoiseen asemaan. Haja-asutusalueilla ovat palvelut muutenkin vähissä. Kiitos ymmärryksestä tässä asiassa. Vasemmistoliitto esittää 500,000 lisäosinkoa Kotkan Energialle ensi vuonna ja sitten jatkossakin. Se on toisaalta ihan ymmärrettävää ja energian kuluttajan kannalta oikeustajuun istuva vaatimus.
poikkeustilanteessa saatujen suurten voittojen takia. Mutta aloite tuli niin kiireellisesti. Omistajaohjausjaosto ei sitä ole esittänyt ja asia tarvitsisi lisäkeskusteluja. Me elämme edelleen epävarmoja aikoja ja on tärkeää pitää huolta energiaomavaraisuudesta kotkalaisen kuluttajan ja yritysten näkökulmasta. Ja uuden vihreän siirtymän hankkeet vaativat myös osansa. Meille on uumottu lisätalousarviota ja tähän asiaanhan voi palata myöhemmin. Ehkä pikaisestikin. Kaikki varmaan toivovat, että tässä on muutama kommentti näihin muutosesityksiin, muutamaan muutosesitykseen. Meillä oli vain tämä yksi, kaksi, siellä oli tekstimuutoskin. Kaikki varmaan toivovat, että pysäköinti Kotkasaarella olisi ilmaista ja parkkipaikan löytyminen helpompaa. Tervetuloa Karhulaan. Siellä molemmat ovat mahdollisia. Tiukan väännön jälkeen tuossa 10-15 vuotta sitten. Asiahan voi aina selvittää. Se on varmaan ihan hyvä. Ja koska tämä kolikottoman pysäköinnin lansseeraaminenkaan ei ole ihan mutkaton juttu. Keskusta haluaa varautua uuden kirjastoauton hankkimiseen. Yksi tämmöinen puhututtava aihe näissä ryhmäpuheenvuorossakin näköjään. Ja siis haluaa varautua siihen, jos ja kun nykyinen hajoaa. Monet pienet sivukirjastot on lakkautettu vuosien mittaan ja korvattu autolla. Lukuharrastuksen muoto on muuttunut. Täytyy myöntää äänikirjojen ja netin myötä, mutta painettu kirja puolustaa edelleen paikkaansa. Autottomat vanhemmat ihmiset ja lapset, joiden koulu tai päiväkoti on kauempana keskustoista muun muassa, ovat tärkeitä käyttäjäryhmiä. Mikko luetteli näistä käynneistä ansiokkaasti. Vaikka puhutaan kirjastoautosta, se voi olla tulevaisuudessa yhä enemmän monipalveluauto, että investointi ei mene hukkaan. Kirjastostahan voi lainata myös elokuvia ja urheiluvälineitä ja sehän voisi olla vaikka kiertävä terveyskioski. Kaikilla ei ole varaa ostaa kirjoja ja lapsien on hyvä oppia omatoimiseksi kirjaston käyttäjäksi. Nuorten pahoinvoinnista ja mielenterveysongelmista kerrotaan jatkuvasti. Ne on otettava tosissaan. Emme saa menettää yhtään nuorta. Suunnitellut nämä 5 koulunuorisotyöntekijää ovat paikallaan. Hehän tekevät myös koulujen ulkopuolista nuorisotyötä. Näihin muutosehdotuksiin, jotka tulivat myöhään eilen illalla, se oli kyllä liian myöhään ja ehkä tuossa ryhmyreiden palaverissa sitten voi vaihtaa muutaman sanan niistä, saadaan vielä jotain valaisua vaikka. Mutta keskustan valtuustoryhmä hyväksyy esitetyt veroprosentit, henkilöstösuunnitelman ja talousarvion 2024 ja taloussuunnitelman 25-26 sitten äänestystuloksen mukaisesti. Kiitos Riitta. Nyt on ryhmäpuheenvuoro pidetty. Ja ennen kuin aloitetaan yleiskeskustelu asiasta, niin hieman aikataulusta sen verran, että nyt kun on tullut pyyntöjä, käytäntökin on ollut se, että pidetään ryhmäpuheenjohtajan kanssa vielä ylimääräinen kokous, niin ehdotan ja päätänkin, että pidämme sen kokouksen alkaen kello 11 ja siihen mennessä käymme näitä yleiskeskustelun puheenvuoroja. Ja yleiskeskustelu todennäköisesti jatkuu sitten lounaan jälkeen ja nyt kun tämä ryhmäpuheenjohtajan palaveri alkaa kello 11,
ja sen jälkeen on lounas, niin toivon myöskin, että ryhmät ehtisivät keskustella ennen kello 13 myöskin nämä asiat läpi. Niin koitetaan pitää myöskin ryhmäpuheenjohtajien palaveri sitten tiiviinä, niin ehditään nämä ryhmät vielä kokoontua. Ja lounaastakin vielä sen verran, että se on jaksotettu siten, että siellä on 12.30 yhteen SDP, Vasemmisto, Vihreät ja KD ja puoli yhdestä yhteen Kokoomus, RKP, Perussuomalaiset ja Keskusta, johtuen siitä, että meillä on yläkerrassa nämä tietyt kokoushuoneet niin remontin alla, eli me voimme lounastaa ainoastaan tuolla Cafe Toivossa. Mutta nyt jatkamme sitten yleiskeskustelua ja siellä on ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja, kun miettii tätä kaupungin taloustilannetta, että minkälainen on, niin syntyy mielikuva ainakin itselle, että ollaan vähän niin kuin trapetsilla. Liikkumavaraa ei ole kauheasti, suoraan pitäisi mennä eteenpäin ja se pudotus mahdollinen on siellä kupeilla. Pysytäänkö pystyssä tässä vai ei? Se, miksi pudottaisiin, niin itse näen, että sellaisen romahduksen syy tulee meidän väkimäärästä ja ikärakenteesta. Ja se aiheuttaa sitten erilaisia kustannuksia sinne nykyään hyvinvointialueelle ja valtion niin kuin ohjaamaan varojen käyttöön sit laajemminkin ja kaikenlaiseen elinvoimaisuuteen, yrittämiseen tässä kaupungissa. Ja ainoa, millä tietysti siitä pystyy muuttamaan, olisi lisää työpaikkoja, työikäisiä ihmisiä, uusia kotkalaisia, niin se sitä parantaisi meidän tilannetta. Nämä akkuteollisuuden hankkeet toteutuessaan kyllä toisi vakautta meille ja sopii toivoa, että niissä päässään eteenpäin, mutta ihan en usko, että ne suurta loikkaa tai nousua meille antaa, vaan ne pitäisi meitä pystyssä paremmin. Tämä esitys strategiatyöskentelyn ja skenaariotyöskentelyn käynnistämisestä on hyvä muutosesitys ja kannatan sitä kyllä lämpimästi. Nyt tässä taloustilanteessa meidän arjessa on tehtävä valintoja ja erityistä huolta on mun mielestä kannettava sinne ikäkaaren molempiin päihin, sinne lapsiin ja nuoriin, että heidän osallistumisen ja elämän edellytykset syntyy hyvin ja koulut toimii sille, että ne pystyy sen opetuksen antaa ja siellä on muutama muutosesitys talousarvioesitykseen nähden. Se ehkäisee ennen kaikkea syrjäytymistä sitten myöhemmässä iässä. Mutta sitten se toinen pää, meillä on valtava joukko kotkalaisia yli 65-vuotiaita. Sielläkin pitää pyrkiä ehkäisemään syrjäytymistä ja näiden ihmisten hyvinvointiin ja mahdollisesti jonkunnäköinen päiväkeskustoiminta olisi hyvä ja sitä kun nyt on pallotellut tässä hyvinvointialuekaupungit, niin se olisi otettava asiasta koppia ja mietittävä mitä on tehtävissä ja minkälainen on uuden mallinen toiminta. Sitten tässä on syntynyt keskustelua jo kirjastoautosta. Itse näen, että kirjastotoiminta on, vaikka se meillä on sijoitettu kulttuuriin, niin se on sivistystyötä ja sivistystä täytyy tukea ja sitä kautta mennään eteenpäin. Aika loppuu. Kiitoksia. Kiitos Riku. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Tuijula. Pirjo, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Asiani koskee Kuivanmaan matonpesupaikkoja. Tässä edesmennyt Pentti Tiusanen teki aloitteessaan 2017 esityksen Kuivanmaan mattolaiturien saamisesta ja vastauksena oli, että aikaisintaan 2022. Itse tein saman aloitteen 2022, mutta mitään ei ole kuulunut, paitsi että ei ole rahaa. Sen takia olemme lisänneet 45 000 euroa Kuivanmaan mattolaitureille. Ne ovat erittäin tärkeä investointi kuntalaisille, kun entiset laiturit poistuvat huonokuntoisina, joten tarvetta on. Muun muassa Länsi-Kotkan alueella on suurta tarvetta sille, vaikka voisi olla vaikka Ruonalan mattolaituri lähellä, ja myöskään Kotkan saarella ei matonpesupaikka onnistu.
Mansikkalahden päässä entinen laiturin paikka olisi hyvä paikka. Ja Hovinsaarikin on ilman matonpesupaikkaa. Ja ei ole tärkeää tai väliä, missä järjestyksessä ne tulisivat, mutta on tärkeää, että tulisivat. Se on tykypäivää. Toivon hankkeelle myötämielisyyttä. Kiitos Pirjo. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, terveellisen elämän puolesta puhujat. THL:n tuleva pääjohtaja Mika Salminen nimesi suomalaisten terveyden suurimmiksi haasteiksi liikkumattomuuden, ylipainon sekä nuorten mielenterveyden. Vastaus ei yllättänyt, olemmehan talouden haasteista huolimatta johdonmukaisesti ylläpitäneet ja kehittäneetkin kaikkien kotkalaisten saavutettavissa olevia ympärivuotisen liikunnan perusedellytyksiä. Käpylän koulun liikuntahallissa tullaan pelaamaan iltaisin ja viikonloppuisin salibändiä ja ehkä futsaaliakin. Karhulan uimahallia peruskorjataan ja AT-areenan katsomorakenteita oheistiloineen uusitaan. Keskuskoulun lähiliikuntapaikka eteni valtuustoaloitteesta toteutukseen lähes ennätysajassa. Liikuntapaikkojen harjoitusvuoromaksut ovat kohtuullisia, junioreille ilmaisia ja muun muassa erityisliikuntakortin kriteeristöä on lievennetty. Järjestöavustukset ovat sopeuttamistoimenpiteiden jälkeenkin vertailun kestävällä tasolla. Mä olen tästä kaikesta ylpeä ja kiitän kaupunginjohtoa sekä jokaista liikunnan ja hyvinvoinnin parissa työskentelevää merkityksellisestä tekemisestä. Koska on arvioitu, että liikuntaan kohdennettu euro maksaa itsensä moninkertaisesti takaisin pienentyvinä sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksina, uskon, että myös hyvinvointialueemme kiittää. Edellisistä huolimatta haasteitakin riittää. Tässä ja nyt huolena tuon esiin liikuntapaikkojen päivittäisen ylläpidon alibudjetoinnin käyttötaloudessa. Toivoa sopii, että tulevan talven parhaaseen hiihtokauteen mahdollisesti osuvaan latukoneen korjaustarpeeseen järjestyy rahoitus viiveettä. Tämä vain esimerkkinä. Vaikutuksiltaan pitemmän aikavälin ratkaisuja ovat Karhulan koulukeskuksen liikuntahalli-investointi ja myös Karhuvuoren liikuntahallin tulevaisuus. Olisiko tässä paikka tuumaustauolle? Voisiko tulevaisuutemme koripallopyhättö sijaita Karhulan koulukeskuksen tuntumassa? Liikunnan ja urheilun rakennushankkeiden aikautuksen haasteet tunnistaen totean, että pian voisi olla hetki aloittaa vakava keskustelu myös uudesta jalkapallon harjoitushallista. Kaupunginvaltuusto teki tasan vuosi sitten päätöksen selvittää vuoden 2023 aikana mahdollisuus ja vaihtoehdot toteuttaa Katariinan uimahalli-investointi silloista investointiohjelmaa aikaisemmin tai investointiohjelman ulkopuolisena hankkeena. Vaikka vuotta on toki vielä jäljellä, on mielessä paitsi pettymys, myös moite asian etenemisen puutteellisesta informoinnista meidän valtuutettujen suuntaan. Kiitos. Kiitos Jouko. Ja hyvä, että muistutit meitä liikkumattomuudesta ja nyt annankin puheenvuoron Mia Holmbergille. Ole hyvä Mia.
Kiitos Mia, ja ne, jotka eivät tähän taukojumppaan osallistuneet, saavat sitten kotiläksyksi illalla tämän saman jumpan. Jatketaan yleiskeskustelua. Seuraava puheenvuoropyyntö on valtuutettu Heikkilä. Olli, ole hyvä. Menikö se nyt? Hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. On ollut sydäntä liikuttavan lämpimiä puheenvuoroja Kotkan Energian suuntaan tässä näissä ryhmäpuheenvuoroissa. Ja haluaisinkin nostaa muutaman huomion koskien näitä aloitteita. Eli valtuustokauden alussa konsernijohdon ja yhtiön välillä on sovittu pitkäjänteisestä ja ennakoitavasta osinkotuloutuksesta, joka on siis suuruudeltaan 4 vuotta 3 miljoonaa. Nämä esitykset ovat siten ristiriidassa tämän jo sovitun kanssa, ja lisäksi tuntuu erikoiselta, että tällaisesta asiasta käydään huutokauppaa vielä vuorokausi ennen talousarviokokousta. Keisaria lainaten, hullu se, joka ei puolta tarjoa. Asian valmistelussa ei olla kuitenkaan kuultu yhtiön toimivaa johtoa, ja mielestäni oikea kanava tällaisen vuoropuhelun käynnistämiseen on ensisijaisesti omistajaohjausjaosto. Kilpahuudantavaatimuksista valtuuston talousarviokokouksessa ei ole mielestäni hyvä asia. Voinkin esittää kysymyksen, että miksei muilta konserniyhtiöiltä olla samassa yhteydessä vaatimassa mitään. Haluan korostaa, että Kotkan Energia kantaa Kotkan kaupungin hinkutavoitteista suurimman kuorman. Yhtiö tulee lähivuosina tekemään merkittävän määrän investointeja, jotta tähän yhteiseen tavoitteeseen päästään. Nämä investoinnit vaativat rahaa, ja yhtiön on kerättävä lisää puskureita näitä varten. Yhtiössä on tehty hyvää työtä, vieraan pääoman määrä on saatu lasku-uralle, ja onneksi näin korkeassa korkotason ajassa. Jos osinkotuloutusta kasvatetaan, joudutaan siihen vaadittavat rahat keräämään asiakkailta. Tämä tarkoittaa siis välttämätöntä hintojen nostoa, koska nykyisessä nousevassa kustannustasossa kaikkia kustannuksia ei ole tähänkään mennessä viety hintoihin. Yhtiön päätuote kaukolämpö on saatu kilpailukykyiselle tasolle sen pahinta kilpailijaa maalämpöä nähden, ja siitä halutaan pitää kiinni. Huomautan myös, että Kotkan kaupunki on yhtiön suurin asiakas, jolloin hinnankorotukset osuvat myös suoraan siihen. Korkeat energiakustannukset vaikuttavat kaikkiin, myös pienituloisiin, kasvavina vastikkeina, ja hintatasolla vaikuttamme oleellisesti kaupunginpito- ja vetovoimaan, niin asumisessa kuin teollisuudessa. Kiitos. Kiitos Olli. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Joku viisas on joskus sanonut, että meidän lapsissa ja nuorissa on tulevaisuus. Ja näkisin, että nyt kun me tehdään tätä päätöstä kaupungin ensi vuoden taloudesta, niin muistaisimme siinä äänestystilanteessa nämä asiat. Lasten ja nuorten palveluista on meidän valtuutettujen pidettävä huolta, kuten valtuutettu Hyyryläinen omassa puheenvuorossaan toi esille, niin lapset ja nuoret eivät ole täällä päättämässä omista palveluistaan, ja silloin meidän valtuutettujen tulee pitää siitä huolta, että heidän äänikin kuuluu. Pitää muistaa, että lapsiin panostaminen on myös panostamista perhepolitiikkaan. Ja me tiedetään kaikki, miten meidän lasten määrä koko ajan vähenee. Näen omassa työssäni sen, miten vähän esimerkiksi tänä vuonna on uusia lapsia syntynyt. Jos me ei panosteta nuoriin, niin ei meidän nuoret perheetkään tee lisää lapsia, vaan
ehkä niin kuin tässä tilanteessa niin siirtävät sitä päätöstä tulevaisuuteen. Meidän tässä asialistassa on myös kouluterveyskysely, joka kertoo, että läheskään kaikki meidän lapset ei voi hyvin. Siellä on asioita muun muassa päihteiden käytön lisääntymisestä, koulukiusaamisesta ja muista hyvin ikävistä trendeistä meidän nuorten maailmassa, ja siksi näen, että kouluun sijoitettavat nuorisotyöntekijät on äärimmäisen tärkeitä. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja omassa puheenvuorossaan puhui pitkäjänteisestä tai pitkän tähtäimen suunnittelusta kuntataloudessa, ja nimenomaan lapsiin ja nuoriin panostus on sitä pitkän tähtäimen suunnitelmaa ja panostusta tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Pari asiaa tästä talousarviosta. Toinen on ehkä tullutkin esille tässä, mutta toisesta haluaisin puhua ensimmäiseksi. Eli olen huolissani meidän puistojemme rahoituksesta. Muun muassa kirjailija Jari Järvelä viimeisessä kirjassaan Rakastin Eeva Braunia kehui suuresti puistojamme. Siksi toivon todella, että sinne riittää riittävää rahoitusta, jotta meillä edelleen olisi jotain, mitä mainostaa ja mikä erottaa meidät selvästi muista kaupungeista, siis puistojen rahoitus. Ja toinen asia, josta olen monta kertaa puhunut ja josta olen aina huolissani, on tästä verotuloista, joilla me siis katetaan varhaiskasvatusta, koulujen opetusta tai vaikkapa niitä nuorisotyöntekijöitä. Valitettavasti työllisyyskehotus Kotkan kaupungissa on meistä itsestämme riippumatta negatiivinen. Siksi kaupungin on tehtävä kaikkensa uusien yritysten saamiseksi Kotkaan yhdessä Kursorin kanssa, sillä vain ne tuovat työpaikkoja, verotuloja ja kaikin tavoin elinvoimaa kaupunkiimme. Kiitos. Kiitos Jukka. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensi vuoden talouden kokonaisuus saadaan aikaa muun muassa sillä, että opetustoimessa sopeutetaan 1,2 miljoonaa euroa. Moni näistä on luonnollisesti vähentyvää menoa, mutta se pitää sisällään myös käytännön kannalta huvittavia säästöjä, kuten lukion kokoustarjoilujen leikkaus 500 eurolla. Iso osa leikkauksista tulee heikentämään koulujen arkea ja koskettaa näin sekä opettajia että oppilaita. Varhaiskasvatuksesta sopeutetaan tai leikataan 650 000 euroa, mutta varhaiskasvatuksessa suurin käytännön työhön ja lapsien arkeen ensi vuonna vaikuttava toimi on se, että valtio on lopettamassa nämä meidän hankerahoitukset. Mutta valtion taakse me ei voida kuitenkaan piiloutua. Käytännössä, jos me hyväksytään tämänhetkinen talousarvio tällaisenaan, me hyväksytään se, että 14 erityistukea tarvitsevan lapsien kanssa työskentelevän aikuisen työt päättyy. Varhaiskasvatus on tälle valtuustolle myös hyvin selkeäsanaisesti ilmaissut vakavan huolensa tästä. Jos me uskotaan ennaltaehkäisevän ja varhaisen puuttumisen tärkeyteen, me ei missään nimessä hyväksytä tätä, vaan löydetään ne rahat omasta taskusta. Koska, hyvät valtuutetut, me kaikki tiedetään täällä, että ne kulut siirtyy loppujen lopuksi sinne opetustoimeen ja tulee moninkertaisesti kalliimmaksi. Samaan aikaan käyttötaloudesta, jolla siis ylläpidämme ensisijassa kuntien lakisääteisiin ja olennaisiin hyvinvointiin liittyviä tehtäviä, rahoitetaan muun muassa tapahtumakeskusta 1,7 miljoonalla eurolla. Kokoomus esitti puheenvuorossaan, että kaupungin on tehtävä rohkeita päätöksiä ei-lakisääteisten tehtävien ja kulttuurin sopeuttamisesta. Ristiriita puheiden ja tekojen välillä on melkoinen. Tämä ei ole mitenkään linjassa sen kanssa, että kokoomusjohtoisesti meillä on nyt uusi ei-lakisääteinen kulttuurin menoreikä,
joka toimii kaiken lisäksi kilpailuilla markkinoilla. Samalla esitetään leikattavaksi nuoriso-ohjaajia säästään 31 000 euroa, mutta lisätään sinällään ihan kannattavaa elokuvatuotantojen rahoituksen tuplaamista 150 000 eurolla. Oli miten oli. Hyvät valtuutetut, olemme naimisissa tapahtumakeskuksen kanssa, eikä sen avustuksen äkillisessä leikkaamisessa olisi mitään järkeä, ja käytännössä tarkoittaisi toiminnan alasajoa. Toivomme sille parasta, ja toivomme tosiaan, että meille myyty luku, että ensi vuonna se jo tuo käyttötalouteen 500 000 enemmän kuin vie. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Klammi. Arttu, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Selvennyksenä kaikille, että perussuomalaiset esittää uuden kirjastoauton investointivarauksen poistamista, eli emme esitä, että kirjastoautopalvelu lakkautetaan. Ja sitten mielestäni pyöräilyn mahdollisuuksia on edistävä, mutta että rakennamme keskustaan 2 miljoonalla pyöräteitä on väärällä tavalla. Meidän tulisi enemmän pyrkiä kylien välisiä pyöräily- ja kävelyolosuhteita parantamaan, jotta pyöräillä ja kävellen olisi turvallista ja kannustavaa liikkua. Ja sitten valtuutettu Rauhala nosti puheessaan esille liikuntapaikkarakentamisen, niin tahdon nostaa esille suunnitelmallisuuden tärkeyden liikuntapaikkarakentamisessa kaupungissa. Valtion määrärahat liikuntapaikkarakentamiselle, niin uudishankkeet kuin peruskorjaukset, niin määrärahat ovat olleet vuosikausia riittämättömällä tasolla, ja näin varmaan tulee olemaan tulevaisuudessakin. Rahapotti on pieni ja hakijoita on useita. Jotta saamme liikuntapaikkarakentamiseen avustusta, se vaatii suunnitelmallisuutta ja tulevaisuuteen katsomista ja avustuksen hakemista ajoissa. Jos haetaan seuraavalle vuodelle ekan kerran avustusta, niin rahan saaminen on vaikeampaa kuin se, että avustusta olisi osattu hakea ajoissa. Ymmärrän kyllä haasteet, mitä tähän liikuntapaikkarakentamisen suunnitteluun liittyy, mutta näin muistutuksena, että kannattaa pyrkiä olemaan hyvissä ajoin liikkeessä. Kiitos. Kiitos Arttu. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Eli täällä on puhuttu usein arvovalinnoista, ja kun tehdään näitä arvovalintoja, niin yhtenä ajatuksena voisi pitää, että muun muassa toi Kantasataman tapahtumatorin poistolla niin voidaan aika pitkälle kattaa esimerkiksi näitä leikkauksia, joita on ajateltu otettavan erilaisilla opetustoimen leikkaustoimilla. Kiitos. Tai tehostamistoimilla, anteeksi. Kiitos Karina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tässä keskustan ryhmäpuheenvuorossa ja sitten kokoomuksen valtuutettu Marttilan puheenvuorossa viitattiin tähän Kotkan Energian osinkoon ja siihen, että oikea tapa olisi toimia omistajaohjauksen kautta. Ja se on aivan totta, olette aivan oikeassa. Ja myöskin Kotkan Energiallahan on ikään kuin kirjallisestikin sanottu, että tuloutuksesta sovitaan pitkäjänteisesti. Ja tämä on aivan totta, että omistajaohjauksen kauttahan se täydellisessä maailmassa menisi. Mutta nyt huomautan parista seikasta. Ensinnäkin se, että vasemmistoliitto ei ole omistajaohjausjaostossa, joten vasemmistoliittolaisena en pysty vaikuttamaan omistajaohjausjaostoon ja esittämään siellä yhtään mitään, jolloin ainut mahdollisuus on sitten toimia esimerkiksi valtuuston kautta. Ja valtuusto on kuitenkin talousarviokokouksessaan korkein päättäjä kunnassa, niin mielestäni se on silloin tämä oikea paikka esittää sitä korotusta. Varsinkin kun tästä on tosiaan käyty niitä keskusteluja sen verran, mitä on pystytty epävirallisesti käymään. Eli viime keväänä, kun vierailimme Energialla, niin tätä vuoropuhelua käytiin aivan kuten kristillisdemokraattienkin ryhmäpuheenvuorossa sanottiin. Ja kyllä se viesti sieltä on tullut ainakin epävirallisesti, että tämä esittämämme 500 000 ei olisi mikään merkittävä riski yhtiölle. Ja tosiaan tämän huomioiden emme ole siis esittämässä 1 miljoonaa tai 1,5 miljoonaa, vaan juuri varsin kohtuullisen osingonkorotuksen ja vain näin 3-vuotisena, ettei se vaaranna energian toimintakykyä. Ja tosiaan vielä huomautan, tuossa ryhmäpuheenvuorossakin mainitsin siitä poikkeusvuodesta 2022, että kun tavallisesti energian tulos on liikkunut siinä 5 miljoonan paikkeilla ja nyt talousarviossakin on arvioitu 5,5 miljoonaksi, niin silloin oltiin noin 10 miljoonassa yhden vuoden osalta, että
kokonaisuudessaan 1,5 miljoonaa nytten 3 vuonna Kotkan kaupungille, niin ei kyllä käsittääkseni näiden lukujen valossa ole mitenkään ylivoimainen tai kohtuuton. Ja Kotkan Energialla on ensi vuoden jälkeen yli 23 miljoonaa kumulatiivista ylijäämääkin. Ja vielä muistutan, että Kotkan kaupunki ostaa tällä hetkellä energiaa Kotkan Energiasta yli 3 miljoonalla, joista sitten osinkona palautuu se 3 miljoonaa kaupungille, mutta siis Kotkan Energian tuloksessa jo on se nykyinen osingon verran tavallaan suoraan kaupungilta tullutta rahaa. Kiitos. Hyväksyn tähän väliin Jouko Rauhala repliikkipuheenvuoron, vaikka ei nimeä mainittukaan, mutta mainittiin ilmeisesti kokoomus ainakin. Niin ole hyvä, Jouko. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, vasemmistoliitto on kuitenkin kaupungin hallituksessa edustettuna ja kaupungin hallitus ohjaa omistajaohjauksen toimintaa vähintäänkin, joten itse olen kyllä sitä mieltä, että otetaan tämä Kotkan Energian ja muidenkin konserniyhtiöiden asia siellä hallituksen kautta ja omistajaohjauksessa käsittelyyn ihan sovitun marssijärjestyksen mukaisesti. Kiitos. Kiitos Jouko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Bounds. Michael, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Jälleen tässä talousarviokokouksessa vaikuttaa siitä, että taas se juustohöylä otetaan sieltä meidän pienimmiltä, eli sieltä lapsilta ja nuorilta kouluista ja varhaiskasvatuksista, ja toivottavasti päässään niissä sellaisiin päätöksiin, että sieltä ei alettaisi ruksimaan asioita pois, sellaisia välttämättömyyksiä, että meidän lapsilla olisi helpompi käydä koulua, opettajilla olisi helpompi opettaa, että pidetään ensin omista huolta ennen kuin lähdetään yrittämään rahaa muualle paikoille. Että niin kuin on monta kertaa tässä salissa sanottu, niin se maksaa itsensä takaisin, kun niistä lapsista pidetään ensin huolta. Toisekseen meidän testausasema, meidän täytyy siinä mielessä olla sen kanssa, niiden lukujen kanssa vähän varovainen, koska en tiedä tietääkö kaikki, mutta testausasemahan oli useamman kuukauden poissa käytöstä sen vetäjän menehtymisen vuoksi, hyvin traagisen, joten kaikki luvut eivät täsmää ja se oli ihan kiinni monta kuukautta, joten ei voida olla ihan niin kuin mustaa valkoisella, mitä ne luvut siellä sanovat. Ja toisekseen, mitä kuulin tuossa viime viikolla meidän vihreiden ryhmäpalaverissa, että on kiertänyt tosi ikäviä huhuja sen käytöstä ja mitä siellä on ihmiset käyttäneet, niin ne, mitä minä kuulin, on täyttä valhetta, joten älkää, jos täällä joku luulee, että sitä edelleen käyttää joku muu kuin testausaseman koordinaattori, niin se ei pidä paikkaansa. Vain testausaseman koordinaattori sitä tällä hetkellä käyttää ja on käyttänytkin. Ja kolmannekseen vielä nopeasti valtuutettu Rauhalan kommenttiin. Vähän nousi ihokarvat pystyyn, että lähdetään pelaamaan koripalloa Karhulaan, mutta ei sillä väliä, jos saadaan sinne uusi halli. Uusi halli jossain kohtaa tänne tarvitaan. Ennemmin tai myöhemmin Karhuvuori alkaa pikkuhiljaa olla vedellä viimeisiään, mutta kyllä luulen, että valtuutettu Postikin ajaisi Karhulaan katsomaan peliä, jos siellä olisi uusi halli. Kiitos. Kiitos Michael. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Nikkinen. Mika, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kotka on joutunut sopeuttamaan taloutta ja meillä on käytetty niin sanottua juustohöylämallia. Yksityistieavustusten kohdalla käytettiin juustohöylää kuitenkin niin rajusti, että avustukset höylättiin kokonaan pois. Näitä teitä kuitenkin käyttää muutkin kuntalaiset kuin teidän ympärillä asuvat. Tuntuu käsittämättömältä, että kaupungissa riittää rahaa keskustan katumuutoksiin 2 miljoonaa euroa ja muihin Kantasataman toreihin ja puistoihin riittää rahaa, mutta 60 000 euroa ei riitä yksityistieavustuksiin, joilla saataisiin esimerkiksi sorakuormia ja traktoreihin polttoainetta. Herääkin kysymys, onko tämä reilua ja tasa-arvoista kaikkia kuntalaisia kohtaan? Kiitos.
Kiitos Mika. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja avustuksista tässäkin puheenvuorossa vähäsen liittyen tuonne kulttuuripuolen avustuksiin. Siellä avustetaan muun muassa 2 konserniyhtiöä, teatteri ja sinfonietta, ja teatteri on kantanut kortensa näihin säästötalkoisiin ja avustusta leikataan, mutta sinfonietalla se junttaantuu kiinni. Siellä on joku sopimus, ei ole. Siellä kasvaa 150 000 ensi vuodelle avustukset, ja kyllä sopisi kaupunginhallituksen ensi vuonna miettiä, että pitäisikö sellainen sopimus käydä uudestaan läpi. Ja veikkaan Kouvolan kaupungintalolle, kun menee kysymään, että sorvattaisiko uutta, niin kyllä sieltä sanotaan heti, että sorvataan. Orkesteritoiminta on tärkeää ja sit pitää olla tässä kaupungissa, mutta että ei voi olla niin, että toiset säästää ja toinen ei tee mitään. Kiitoksia. Kiitos Riku. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pekkola. Petri, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tuossa puoli viikkoa sitten olin 3-vuotiaan lapsenlapsen kanssa Oodi-keskustakirjastossa Helsingissä. Siellä on ihan mieletön lastenosasto, siellä on panostettu lapsiin, niin näkee kyllä sen asian. Ja täällä on jo monessa puheenvuorossa todettu, että niihin pitää kyllä meillekin täällä panostaa ihan oikeasti. Vaikka se on pieni asia se kirjastoauton uusiminen, niin sitä nyt ei pitäisi jarrua painaa missään tapauksessa siinä kohtaa. Valtuutettu Klemola oli huolissaan syrjäkylien asemasta. No minä olen huolissani Hovinsaari-nimisen kylän asemasta. Kyllähän jos Hovinsaarelta isosta kaupunginosasta halutaan päiväkoti pois, halutaan koulu pois, niin ei ole niin kuin hyvä asia. Pitäisi nähdä vähän pitemmälle, jos meille tulee akkutehtaan 2000 työntekijää, niin esimerkiksi kansainvälinen koulu siihen Hovinsaarelle olisi tosi hieno asia. Jos se nyt jostain syystä joudutaan lakkauttaa koulukäytöstä, niin toivottavasti se saa arvoisensa jatkon. Ensi pyhänä muuten on koulun 115-vuotisjuhlat, tervetuloa. Ja vielä sitten 3. asia, minä lämmitän omaa taloani, 20 vuotta lämmittänyt kaukolämmöllä, se on hyvin edullista ja mielelläni maksan kyllä vähän lisää, jos nyt siitä on kiinni. Kiitos. Kiitos Petri. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Posti. Pekka, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat. Tuohon Michael Pounchin ajatukseen, että Postikin lähtisi Karhulaan katsomaan peliä. Sen verran on Kymijoessa virtannut vettä, että näin saattaa tapahtua. Että tämä liennytys on tapahtunut, mutta se vaatisi kyllä semmoisen 4000 ihmisen katsomon ympärille. Eli jos vaan tämmöistä paperia löytyy, niin laitan mielellään nimen. Okei, no 2 asiaa haluaisin tässä talousarviopäivässä puuttua ja kommentoida. Kirjastoauto. Mun mielestä se on äärettömän tärkeä asia. Täällä on moni ottanut sen saman kannan ja se, että tulevaisuudessa meillä on digikirjoja ja kaikkea muuta, mutta ei kaikille kuitenkaan. Kyllä meillä niin kauan aikaa, kun tuolla Helsingissä kirjamessut on, niin kyllä siellä ihan tavallisiakin painettuja kirjoja löytyy. Ja kyllä meidän pitää tuolla kouluilla opettaa lapsia kirjastokäyttäytymiseen ja mistä saa tietoa, vaikka netistä saa vaikka mitä tietoa, mutta kyllä kirja on tärkeä esikouluille, kouluille ja miksei kelle tahansa vanhuksille, joka ei pääse sinne kaupunkikirjastoon. Meillä on, muistan edellisestä elämästä, kuinka tärkeä päivä se oli, kun kirjastoauto tuli koululle. Sinne tehtiin omat vuorot ja jokainen luokka sinne pääsi ja piti päästä. Okei, toivottavasti kirjastoautoon laitetaan rahaa. Ei voi luottaa siihen, että sit on korjattu nyt ja se ehkä mahdollisesti sitten toimii seuraavat vuodet ilman korjausta. Ennakoidaan tämä asia. Sitten energian osingot. Marttilan Olli Energiahallituksen puheenjohtajana minusta käytti ihan hyvän puheenvuoron. Se, että mikä on hygienia, otetaanko kalkkiviivoilla, tehdään täällä ehdotuksia. Ja Antti tietysti perusteli sen, että kun he ei ole siellä omistajaohjauksessa mukaan. Jouko taas sanoi, että kaupunginhallituksessa olette. No niin, siinä se on, kuten yleensä on, mutta on se tietysti niinkin, että mieluummin mentäisiin sitten omistajaohjauksen ja kaupunginhallituksen kautta tämmöisissä asioissa. Koska aika nopeasti, niin kun jokainen tietää, että kun pussin nyörit aukastaan, niin on aika helppo pyytää sitä, tätä, Onhan meillä pari vuotta ollut aika mahtava tulos energialla ja siellä on hyvä tilanne kuitenkin. Mutta joka tapauksessa niin
Me ei tiedetä, mikä on tilanne 25-26 vuosina. Se, että otetaanko nyt sitten ja pyydetäänkö nyt vähän enemmän kuin normisti. Demareiden mielestä 200 000 voisi olla se sopiva hinta, ja se perustuu siihen, että eilen isänpäivänä keskustelin Sami Markkasen kanssa, ja Sami sanoi, että 200 000 on ihan fine. Energia ei siihen kaadu. Se, että miten siihen lähdetään sitten mukaan tulevaisuudessa, niin se pitää mun mielestä viedä omistajaohjauksen kautta. Kiitos. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Suomi. Minna, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Hienoja puheenvuoroja on käytetty tänään ja hienon puheenvuoron käytti myös elinvoimavaliokunnassa viime viikolla Stevecon toimitusjohtaja Ari-Pekka Saari, kun hän puhui elinvoimasta. Ja oli virkistävää kuunnella hänen puhettaan. Hän itsekin sanoi, että hän ei halunnut esiintyä kiiluvasilmäisenä yritysjohtajana, nämä oli hänen sanat, vaan kun yleensä kiinnitetään huomiota taloudellisiin asioihin, kun puhutaan elinvoimasta, niin hän nosti tosi monta eri elementtiä sieltä, mitkä on myös elinvoimaa. Ja erityisesti itseäni ilahdutti se, että hän nosti sieltä kulttuurin ja oikeudenmukaisuuden. Nämä lisäävät myös kuntien elinvoimaa. Ja itse ajattelen, että täällä on puhuttu paljon kirjastoautosta ja koulunuorisotyöstä, ja juuri nämä on esimerkiksi minun maailmassani ne asiat, mitkä nyt tuo esiin tämän ajattelun, että kulttuuri ja oikeudenmukaisuus ovat myös elinvoimaa. Kiitos. Kiitos Minna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paatero. Sirpa, ole hyvä. Arvoisat valtuutetut, muutama huomio tähän tärkeään aiheeseen, mitä ollaan käsittelemässä. Jos ajattelee tätä valtion avustuksia tai sitä, millä kunnat tulevat toimeen ja palveluita järjestää, niin kyllähän se suurempi osuus on verotulot. Ja siihen tietenkin se, että meillä on elinvoimainen kunta, jossa nyt näitä isoja investointeja mahdollisesti tulossa, mutta se tarkoittaa myöskin se, että meillä on täällä asukkaita, meillä on työpaikkoja, jotta niitä verotuloja sitten voidaan saada. Tämä muutos, josta äsken muutamatkin ryhmät mainitsi, eli sote-uudistus, en näe semmoista vaihtoehtoa, että 15 vuoden vellomisen jälkeen se olisi jätetty tekemättä, vaan kyllä se oli ihan välttämätöntä nyt vihdoin ja viimein saada valmiiksi. Ja tämä epävarmuuden aika, jota on ollut aika monta vuotta ennen kuin se tuli, ja nyt tämä valtionosuuksien asettautuminen, milloin myöskään kunnat ei ole saanut veroprosentteja nostaa, on ollut tietenkin tiukkaa. Oli suunnitelmallisesti tietenkin olemassa jo, että valtionavustusjärjestelmä uusitaan, se on ihan ehdoton, mutta onneksi meillä tässä nyt niin kuin korona-aikana pystyttiin avustamaan kuntia niin, että myöskin Kotkan kaupungin osalta tulos on ollut siitäkin syystä suht positiivinen. Se, mitä olisin toivonut valtion avustuksiin liittyen, olisi ollut se, että indeksit olisi maksettu ensi vuodellekin täytenä. Nythän sitä ei tule, joten se on suora leikkaus valtion avustuksiin seuraaville vuosille. Ja näitä muutoksia on tehty tietysti ennenkin, mutta tässä kohtaa, kun on tämä murros tullut kunnille valtionavustuksiin tämän hyvinvointialueen perustamisen jälkeen, niin olisi toivonut, että indeksit olisi tullut tietenkin täytänä. Mutta se, mitä me kaikki mun mielestä voidaan tehdä ja missä me ollaan vastuussa, on se, miten me Kotkasta puhutaan. Ja tämä on mun mielestä muuttunut tässä viime vuosina. Sitä on tietoisesti tehty, on tavattu tosi paljon ihmisiä, on pidetty yhteyttä valtakunnan tasolle, muualle kauemmaskin ulkomaille asti, jotta ihmisillä olisi positiivinen mielikuva tästä alueesta, jotta investointeja voisi tulla tänne, jotta ihmiset haluaisi muuttaa tänne, jotta meidän palvelut olisi kunnossa, jotta meidän koko elinkeinoympäristö, kaikki valmiudet siihen olisi kunnossa. Ja se on vastuuta meillä kaikilla. Ja toivon, että tämä linja jatkuu, mutta myöskin tietysti tämä päätöksenteon yhtenäisyys tässä valtuustossa, koska se on ollut nyt viime vuosina ehkä parempaa kuin silloin, mitä minä muistan 20 vuotta sitten, kun aloitin tämän ajan. Kiitos Sirpa. Katson kelloa, tuossa 11 aloitetaan tauko, mutta uskon, että Joona ehtii ennen sitä
oman sanottamansa sanottua. Eli ole hyvä, Joona. Joo, hyvät valtuutetut. Yksi talousarviosta selkeästi esiin pomppaava asia on, että käyttötaloudesta otettavat tuet konserniyhtiöille on kasvamassa samaan aikaan, kun lakisääteisistä palveluista supistetaan. Kotka-konserni, joka on vuosikaudet tehnyt hyvää tulosta, kertynyttä alijäämää 77 miljoonaa, Kotkan Energialla sitä tästä osuudesta lähes 23 miljoonaa. Siitä huolimatta konsernia tuetaan lähes 1 miljoonalla eurolla enemmän kuin tänä vuonna. Ja mun mielestä se olennaisin kysymys onkin periaatteellinen. Että kysymys kuuluu, onko emo konsernia varten vai toisinpäin? Ja mun mielestä kyllä vastaus on selkeä. Emo on ennen kaikkea. Vasemmistoliitto esittää tänään parempaa tasapainoa tämän suhteen ja viitataan aikaisempaan keskusteluun, niin jatkossa toki syytä olisi käydä aikaisemmin jo keskustelua siitä, että miten me pystytään hyödyntämään meidän hyvinvoiva konserni siinä, että me pystytään suoriutumaan paremmin meidän lakisääteisistä tehtävistä. Vasemmistoliitto ei halua opetuksen ja varhaiskasvatuksen leikkauksia, koska meistä opetustoimen ja vaka tulee olla erityisessä suojeluksessa. Koska se, miten tässä kaupungissa me kohdellaan lapsia, lapsiperheitä ja nuoria, on sekä inhimillisesti oikein, säästää menoja tulevaisuudessa ja on Kotkalle myös vetovoimatekijä. Kiitos, Joona. Ja tähän kohtaan pidetään nyt sitten ryhmäpuheenjohtajien kokous ja toivon mukaan saadaan tämän tauon aikana myöskin ryhmät kokoontuvat katsomaan tuon muutosesityslistan läpi. Pyydän ryhmäpuheenjohtajaa heti tuohon kokoushuone 5 eli lasikoppiin, niin mennään sinne.
Jatketaan kaupungin valtuuston kokousta. Ja sen verran huomiona kokoonpanoon, että Niina Prask on tullut paikalle, samoin Leena Kriinari ja Samuli tulikin jo aikaisemmin. Eli näillä kokoonpanolla nyt mennään, ja sitten jos tulee puheenvuoropyyntöjä, ne on tuolla meidän kokoonpanolistoissa, niin Sanna korjaa oikein, niin saadaan oikeat nimetkin. Jatketaan yleiskeskustelua. Seuraava puheenvuoropyyntö on valtuutettu Herranen. Henri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. 2 asiaa. Syntymäaika 4.12.2007. Ristimä nimi Ilona. Tunnetaan myös Kotkan kaupungin kirjastoautona. Jaakko Heikki Kalle 525 rekisterinumerolla löytyy Trafin katsastustiedot. 23.10. kuluvaa vuotta katsastus hylätty. Hylkäyksen syynä ajovalon suuntaus, taka-akseli ruostevaurioitunut, ilmajousi vuotaa oikealla takana. Nämä on kaikki korjattavissa olevia vikoja. Olen itse käynyt katsomassa autoa ja todennut sen vielä käyttökelpoiseksi. Ja tämä on ihan taloudellisesti ja ekologisesti ihan ekoteko, että me kunnostetaan auto ja pidetään se vielä seuraavat 5 vuotta käytössä. En näe mitään järkeä, että olisi vielä tarvetta uusia autoa. Kaupungin liikennöimät bussit on itse vanhempia ja niillä on joku 1,5 miljoonaa kilometriä ajettu ja hyvin ne näyttää kulkevan tuolla vieläkin. Sitten toinen asia tapahtumakeskuksen avustuksesta. Tänään päätetään vajaan 1,7 miljoonan euron avustuksesta tapahtumakeskukselle. Ja taustaa tähän on, että tapahtumakeskus ei kannata nykyisellä tulonhankintarakenteella. Reilusti yli 2 miljoonan euron vuosikuluilla, joista noin 3/4 on pelkkää kiinteistövuokraa. On selvää, että kaupunki omistajana joutuu tekemään jatkossakin joka vuosi tapahtumakeskus tukevia tekoja sen ollessa kannattamaton. Välikysymys tässä, että miten ollaan ajauduttu tällaiseen tilanteeseen, että ollaan mahdollistettu tällainen rahareikä meille, jonka piti olla tuottava. Vaihtoehtoina tälle tapahtumakeskukselle on saada myytyä isoja tapahtumia, jotka on kuitenkin tapahtumakeskuksen pienen koon takia mahdottomia järjestää. Ei kukaan tapahtumajärjestäjä noin pienissä tiloissa järjestä mitään. Toinen vaihtoehto on vuokrien laskeminen, josta seuraa rahoitusoravan pyörä kaupungin yhtiöiden sisällä. Kolmas vaihtoehto on kaupungin jatkuva tukeminen, jonka vastineeksi haluaisin, että tapahtumakeskus pääsee kuntalaiset jollakin tasolla hyödyntämään. Että tämä on veronmaksajille iso kulu, tämä tapahtumakeskus, niin se pitäisi saada jollakin tasolla kaikkien käyttöön. Kiitos. Kiitos Henri. Jatketaan puheenvuoropyyntöjä. Seuraava puheenvuoropyyntö on valtuutettu Soares. Kimmo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Jatkan vähän edelliseen liittyen, eli ikävä kyllä löydetään taas tämä asia edestämme. Minä ja jotkut muut valtuutetut esitimme edellisellä valtuustokaudella syvän huolemme siitä, että tapahtumakeskuksesta muodostuisi pahimmillaan loputon rahareikä Kotkalle. Monumentti, jota kotkalaiset veronmaksajat joutuvat elättämään miljoonilla euroilla vuodesta toiseen. Sen sijaan, että se olisi tuottoisa investointi, joka maksaa itsensä takaisin ja kohtuullisessa ajassa, mutta myös sen lisäksi parantaisi Kotkan taloutta tuomalla lisää verotuloja ja positiivisia kerrannaisvaikutuksia aluetalouteen. Kysyin vuosia sitten tässä salissa, että mikä mahtaa olla takaisinmaksuaika tuolle lähes 40 miljoonan euron investoinnille. En saanut siihen silloin mitään vastausta sen enempää kaupungin johdolta kuin tapahtumakeskuksenkaan johdolta, ja mitä ilmeisemmin takaisinmaksuaikaa ei koskaan ollut edes laskettu, koska sen ei oletettukaan tuovan itseään takaisin investointina, tai sitten niistä laskelmista ei samasta syystä haluttu hiiskua. Ja nyt heti tapahtumakeskuksen ensimmäisenä toimintavuonna valtuustolta pyydetään sillä massiivista 1,7 miljoonan euron avustusta ensi vuodelle. Vertailun vuoksi se on yli 10-kertainen summa kirjastoautoon verrattuna, tai yli 8 kertaa se Kotkan Energialta mahdollisesti saatava 200 000 euron lisätuloutus. Pakkohan se avustus on myöntää, koska ei tapahtumakeskusta enää voi päästää konkurssiinkaan. Mutta kuten ennenkin, valtuusto ja kuntalaisten ei auta kuin toivoa, että tapahtumakeskus jatkossa pyörisi omillaan, mutta en olisi yllättynyt, jos tähän joudutaan palaamaan kaikkina tulevinakin vuosina. Kiitos. Kiitos Kim. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut.
Kymenlaakso näytti olevan maalattu niin aika tummaksi niin siinä Suomen kartassa, kun näitä hyvinvointitekijöitä määriteltiin. Sydän- ja verisuonisairaus, tupakointi, ylipaino, alkoholin käyttö, mielenterveyshäiriöt. Nämä on yleensä niin meillä aikuisilla olevia, jotka vaikuttavat lapsiin ja myöskin niin sukupolvesta toiseen. Niihin hyvinvointipalvelut miettii keinoja. Yksi keino on panostaa liikuntapalveluihin, josta olen erittäin iloinen, että meillä on aika yhteinen näkemys siitä, että liikunta on hyvin merkittävä tämmöinen hyvinvoinnin osatekijä. Sen lisäksi tietenkin tarvitaan, kun on teollisuutta, liikuntaa, niin tarvitaan myös kulttuuripalveluja. Ja olen aika äimistynyt, kun Riku Pirinen on ottanut hampaisiin niin nämä 2 kulttuurilaitosta, teatterin ja Kymi Sinfonietta, ja verrannut niiden näitä kulueriä tai niiden kaupungin avustusta, koska on 2 erillistä kulttuurilaitosta, joka on meillä rikkaus, että meillä täytyy olla myöskin tämmöistä matkailullista valttia, johon me niin kuin voidaan perustaa. Ja siksi niin on epäviisasta minun mielestäni niin Riku, ystäväni, toveri, niin verrata näitä 2, tai ainakin esimerkiksi niin kuin negatiiviseen sävyyn niin kuin rakentaa toista. Näiden hyvinvointitekijöiden tai pahoinvointitekijöiden lisäksi lapsillahan on tänä päivänä niin näyttöön perustuvan tiedon varassa niin, myöskin pahoinvointitekijöitä, joita on esimerkiksi liiallinen erilaisten sähköisten laitteiden käyttö. Ja toivoisinkin, että meidän koulutoimi ottaa tästä kopin ja kaivelee näyttöön perustuvaa tietoa ja tekee suunnitelmia näiden sähköisten laitteiden korvaamiseksi oppikirjoilla. Että otettaisiin takaisin oppikirjat, koska on näyttöä siitä, että sähköisten laitteiden avulla tapahtuva oppiminen ei ole läheskään niin tehokasta kuin itse kirjoista lukeminen. En ole mikään ihan tavallinen vanhoillinen, vaan että tämä on ihan näyttöön perustuvaa tietoa, eikä ole minun mielipiteeni. Tytöt nimittäin 40% kokee terveydentilansa huonoksi, ja suurin osa siinä terveydentilan huonommuudesta tulee somekäyttäytymisestä. Tytöt käyttää somea enemmän ja näin niin tytöt voivat huonosti. Siellä kiusataan. Koulukiusaaminen oli täällä meidän Kotkassa niin kaikkein suurinta koko Suomen kartalla, ja sitä tapahtuu kaikkein eniten somessa. Olen iloinen, että koulutoimini on opetussuunnitelmassani tavoitteena ottaa huomioon myöskin uimakoulujen järjestämisen, koska se on ollut vähän niin kuin lamassa, ja suomalaisten lasten uimataito on erittäin merkittävä asia. Ja sitten myöskin sieltä löytyy tällainen myönteinen asia, että koulutoimi on mukana niin UNICEFin hankkeessa, tekee tämmöistä suunnitelmaa sinne niin lapsiystävällisen koulun kaupungista. Kiitoksia. Kiitos Eeva-Liisa, ja annan tähän väliin kommenttipuheenvuoron valtuutettu Piriselle. Riku, ole hyvä. Juu, puheenjohtaja, kun mainittiin tuo aikaisempi puheenvuoro, niin ei se minusta ole mitenkään epäviisasta, että vertaa 2 samantyyppistä yhtiötä, kumpaakin avustetaan. Toinen leikkaa kuluihin ja toiselle annetaan lisää, niin se on omistajapolitiikasta minusta vähän sen omalaatuisen olosta. On meillä vaikka sitten, jos maailma muuttuu, niin pitää muuttua siinä mukana. Lapissa, jossa on enemmän asukkaita, niin siellä pystytään pyörittämään vain kamariorkesteria kuin Kymenlaaksossa. Niin kaikenlaisia toimenpiteitä on tarkasteltava, eikä junttautuu siihen menneeseen kuvioon, mikä on ollut. Kiitos Riku, jatketaan puheenvuoroilla. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Iivonen. Tommi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät asianosaiset. Perussuomalaiset nyt kertoo, että ne ei ole kirjastoautoa vastaan eikä ole sitä lakkauttamassa. No ei ole periaatteessa lakkauttamassa, mutta kun kirjastoauton pitäisi liikkua, jos se on koko ajan korjaamolla, niin siitä ei ole niin kuin minkäännäköistä hyötyä. Ja kuten valtuutettu Herranen just totesi, niin viimeksi se on katsastuksessa hylätty. Et jos me nyt oikeasti halutaan tällainen tuolla kiertävän niin kuin kirjastoauton kuuluisi liikkuu, niin kyllä siellä pitäisi sitten olla sellainen kalusto, millä sitä asiaa voi niin kuin suorittaa. Ja sitten tuonne valtuutettu Rauhalalle, niin vaikka äsken tuli jo vähän kommenttia, että kokoomus kritisoi liikaa, mutta että vastauksena hän antoi vasemmistolle, että nämä pitäisi hoitaa omistajaohjauksessa tai hallituksessa. Totta, olen sitä mieltä itsekin, että vähän
myöhässä ollaan liikenteessä, mutta sitten pitäisi muistaa se, että kaikki puolueet ei ole kyllä edes hallituksessa. Että oikeastaan tämä on ainoa paikka, missä me niin kuin päästään tähän puuttumaan, joten ei meillä ole sillä vaihtoehtoja, varsinkin kun eihän tämä nyt uutena tule kelleen, että jo vuosi sitten puhuttiin siitä, että tämä juustoleikkaus tai siis juustohöyläpolitiikka ei ole hyvä, vaan pitäisi saada kaikki muutkin kantamaan kortensa kekoon, niin jos omistajaohjausporukka olisi ollut pikkusen enemmän hereillä, niin olisi ehkä valmistellut tätä jo etukäteen. Kiitos. Kiitos Tommi, ja annan kommenttipuheenvuoron valtuutettu Herraselle ja muistutan, että kommenttipuheenvuorot ovat minuutin mittaisia maksimissaan. Joo, kiitos puheenjohtaja. Vastauksena Tommille ja kaikille muillekin valtuutetuille, niin nyt puhutaan ihan täysin pikkuvioista. Ilmapussi löytyy kaikista muistakin kuorma-autoista, että se on ihan kuluva osa, ei vaihto ole mikään iso homma. Taka-akseliston ehkä korjaaminen tai vaihtaminen on jo pikkasen isompi, mutta että kirjastoauto on tälläkin hetkellä liikenteessä, että niin vakavasta viasta ei ole kyse, että siinä on joulukuuhun asti ajoaikaa kuitenkin annettu autolle tässäkin vaiheessa, että se on korjattavissa ja nyt puhutaan ehkä kokonaiskustannuksesta, kaikki viat korjattuna noin maksimissaan 10 000 euron korjauksesta, että se auto ei ole todellakaan vielä käyttöikänsä päässä. Kiitos. Kiitos Henri, ja jatketaan puheenvuorolla. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä on ollut monta hyvää puheenvuoroa tärkeisiin asioihin. Haluaisin vielä kommentoida ensin tapahtuma- tai Satama-areena-asiaa, että sympatiseeraan periaatteessa perussuomalaisten esitystä siitä avustuksen leikkauksesta, koska se viestii siitä, että ollaan huolissaan siitä, että kuinka suurella rahalla sitä joudutaan tukemaan. Yksi tietysti semmoinen ongelma siinä on, että kun se avustussumma on kokonaisuudessa vain yhtenä lukuna siellä talousarviokirjassa, niin eikä sitä ole oikeastaan eritelty mitenkään, niin sitä on tietysti hankala siitä esittää esimerkiksi jotain hiukan järkevämpää esitystä, että nyt se on vain se koko poisto, ja koko poisto on mahdoton sinänsä, että se koko keskuksen toiminta varmaan lakkaisi ensi vuonna, jos se avustus kokonaan poistettaisiin. Mutta iso miinushan se meillä on talousarviorivinä se lähes 1,7 miljoonaa, ja kyllähän sen toivoisi siitä korjautuvan, mutta vasemmistoliitto esittää vain yhden mittarin tarkentamista sen suhteen, että kun siellä nyt mitataan tapahtumien määrää, niin määrän lisäksi mitattaisiin sitä, että kuinka paljon näistä tapahtumista on niin kuin omatuotantoja, eli Satama-areenan itse tuottamia, kuinka paljon ulkopuolisia tuotantoja, että sekin varmaan sitten olisi kiinnostava tieto saada jatkossa. Sitten meillä on tämä yksi muutosesitys, joka meillä on ollut vissiin 5 vuotta, eli siellä opetustoimen painopisteistä haluttaisiin poistaa sanat ja taloudellisin, kun siellä puhutaan ryhmäkokojen määrittelemisestä pedagogisin ja taloudellisin perustein. Käsittääkseni talousarviossa voitaisiin sitten kaikkiin kohtiin melkein lisätä joku, että talouden reunaehdot huomioon ottaen tai taloudellisin perustein, koska automaattisestihan ne taloudelliset perusteet tai reunaehdot tulee huomioiduksi. Me määrittelemme sen, kuinka paljon resursseja opetustoimessa on käytettävissä, ja se sanelee aika pitkälti sen, että minkälaisia ryhmiä siellä pystytään perustamaan. Ei sitä tarvitse erikseen mainita siinä painopisteenä. Toivon kuitenkin, että ne jatkossakin ne ryhmäkoot muodostetaan ennen kaikkea pedagogisin perustein, ja olen ymmärtänyt, että valtuustossakin ollaan varsin yksimielisiä siitä, että me ei haluta, että ryhmäkoot kovasti kasvaisi. Sehän olisi taloudellisesti perusteltua kasvattaa ryhmäkokoja. Sitten vielä opetustoimen leikkauksesta pari juttua, eli sieltä oppilaskuljetuksetkin sisältyvät siihen leikkaussummaan 25 000 euroa. Nyt siellä näiden muutosten seurauksena tai leikkauksen seurauksena niin pienetkin oppilaat saattavat, kellä koulukyyti on, niin odottaa pitkiäkin aikoja tuolla kylmässä ja pimeässä ennen kuin pääsevät sitten koulukyytiin. Emme halua tällaista, ja toisaalta on vähän huonoa henkilöstöpolitiikkaa, jos 3,5 tonnilla säästetään opettajakokousten kokoustarjoiluja, että mielestäni ne voisi kyllä palauttaa. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Muutama huomio näin valtuutetun roolissa käytyyn keskusteluun ja tehtyihin muutosehdotuksiin.
Noissa ryhmäpuheenvuorossa parissakin nousi esiin se, että maan hallitus on huomioinut meidän heikon tilanteen ja ollaan saatu hyviä uutisia viime viikolla liittyen tähän äkilliseen rakennemuutokseen ja siihen liittyvään tukeen. Tästä tietenkin luonnollisesti kiitos hallitukselle, että on reagoinut Kymenlaakson ja Kotkan tilanteeseen, mutta edelleen haluan huomauttaa, että nykyisen hallituksen tämmöinen aluepoliittinen painotus on vahvasti itäisen Suomen sijasta sinne Länsi-Suomeen ja toivon ja ajattelen niin, että tässä on meillä kaikilla puoluetaustasta huolimatta ihan valtava määrä sitä edunvalvonta- ja vaikuttamistyötä maan hallituksen suuntaan, että Kaakkois-Suomi, itäinen Suomi, Kotka, Kymenlaakso tulee paremmin huomioiduksi kuin mitä tähän mennessä on. Sitten ihan tämmöinen taustatieto liittyen tähän osingontuloutukseen ja tässä tapauksessa Kotka Energia osingontuloutukseen. Mä katsoin, että vuonna 2016 osinko on ollut 3,6 miljoonaa, 2017 2,4 miljoonaa ja vuodesta 2018 eteenpäin 3 miljoonaa. No alkupäässä siellä ei minkäänlaista inflaatiota ole ollut, mutta viimeisten vuosien inflaatiokehitys, niin periaatteessa se reaalituloutus, mikä meiltä sieltä on tullut, niin on ollut kyllä viimeisen vuoden 2 aikana laskevat. Siinäkin mielessä on hyvä, että tarkastellaan näitä yhtiöiden, käytän tässä nyt monikkoa, tuloutusta tulevina vuosina. No sitten valtuutettu Mieluisen puheenvuoroon liittyen, kun hän sanoi, että pitää mennä emo ennen kaikkea. Emo edellä ennen kaikkea. Se ei oikein ole kuntalain hengen mukainen lausunto, koska kyllä kuntalaki tällä hetkellä vahvasti ohjaa meitä tarkastelemaan koko konsernia ja ihan yhtä lailla meidän pitää pystyä pitämään huoli niistä meidän konserniyhtiöistä, koska lypsämällä meidän konserniyhtiöt loppuun, saamalla tänne niin sanotun emon puolelle rahaa käytettäväksi, niin vaarannamme kyllä pitkässä juoksussa sit koko konsernin emo mukaan lukien kyvyn toimia taloudellisesti. No nyt on kyllä aika käymässä loppu ja haluaisin myös osallistua tuohon keskusteluun liittyen tapahtumakeskukseen, koska siihen on viitattu tässä keskustelussa niin monta kertaa, niin pyydän sitä varten ihan uuden puheenvuoron. Kiitos. Kiitos Sami ja annan Joona Mieloselle nyt kommenttipuheenvuoron. Ole hyvä Joona. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kyllä tässä emokonsernin keskustelussa ehkä se niin kuin pääpaino, jota olisi munkin ehkä pitänyt paremmin omassa puheessa tuoda esille, on tasapaino. Ja just niin kuin Virtanenkin sanoi, että konsernin kokonaisuus pitää mennä edellä, niin nyt kun me katsotaan tätä tilannetta, että meillä käytännössä lakisääteisiä tehtäviä, me leikataan siellä 500 € kokoustarjoiluista, ja meillä on samanaikaisesti kertynyttä ylijäämää konsernin puolelta, niin tasapainon nimissä konsernin etu on, että me pidetään emosta parempaa huolta. Kiitos Joona ja jatketaan puheenvuoropyynnöillä. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Eerola. Lauri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat tahot. Niin tämä kirjastoautoasia, se on herättänyt keskustelua täällä paljon puolesta vastaan. Edelleen korostan sitä, että eihän täällä kukaan taho oikeasti ole niin kirjastoautoa tässä vaiheessa niin lopettamassa kirjastopalveluja huonontamassa tai kirjastoautopalvelujakaan huonontamassa. Niin kuin on kuultu, niin äsken Herranenkin kertoi vähän näistä vioista, mitä siinä on ollut. Kirjastoauto kyllä liikkuu, se jokainen varmaan on nähnyt, että se jopa ihan tuolla meidän syrjäkylilläkin käy hyvin säännöllisesti. Ja jos ei se aina siellä liiku, niin se ei välttämättä ole sen kirjastoauton kunnosta riippuvista syistä, vaan siinä voi olla muitakin syitä, että kirjastoauto ei aina käy vuorollaan joka paikassa. Eli ei tosissaankaan olla niin kuin poistamassa tätä palvelua, vaan ollaan katsottu niin, että vielä niin kuin vanhalla ratkaisulla pärjätään hyvin asiassa eteenpäin. Kirjastoautoasiahan on tälläkin valtuustokaudella ollut 2 kertaa tuolla hyvinvointilautakunnassa. Ensin siellä oli päätöksenteossa sähköstä käyttövoiman saava kirjastoauto ja tänä keväänä oli dieselillä käyvä kirjastoauto. Ja molemmilla kerralla oikeastaan lopputulos oli sama, että se asia ei edennyt, vaan kilpailun puutteen takia niin asia sitten palautui pois tai ei sitten tultu siihen tulokseen, että
lähdetään hankkimaan tai ottamaan uutta autoa. Mun käsityksen mukaan markkinatilanne tässä suhteessa ei ole parantunut, että näitä tarjoajia ei juurikaan enempää ole ilmaantunut. Eli jos me nyt alettaisiin tekemään taas päätöstä, että hommataan uutta kirjastoautoa ja sitten aletaan tekemään ja valmistelemaan sitä, niin voisi olla lopputulos sama, että kilpailun puutteen takia niin meillä ei olisi vaihtoehtoja käytännössä hankkia tätä kirjastoautoa. Ja muutenkin ehkä nyt maailman aika ei ole vielä se, että olisi tällaista perinteistä kirjastoautoa tarkoituksenmukaista hankkia. Me ei ehkä vielä tiedetä, että esimerkiksi 10 vuoden päästä minkälaisia palveluita me kirjastoautolta todellisuudessa tarvitaan. Että ehkä tämä asia kaipaa vielä jonkun aikaa ja keskustelua lisää, että päästäisiin sitten kaiken parhaimpaan lopputulokseen tämän kirjastoautoasian kanssa. Lukeminen kannattaa, kirjat kannattaa ja toivotaan, että lapsillekin se elämys siitä, että pääsee kirjastoon, tulee toteutumaan myös jatkossa. Sitten toinen, mikä nyt heräsi ajatus tuosta tapahtuma-areenasta, sen kritiikkiin voisi näin ehkä myös nopeasti vastata, että ainakin mun korviissa on ollut niin, että tapahtumakeskus on paikka, mikä tuo ympärilleen muuta elinkeinoelämää ja tukee olemassa olevaa elinkeinoelämää. Eli jos siellä on tapahtumia, niin ei ehkä yksin pidä tuijottaa vaan siihen, mitä se raha menee sen tapahtumakeskukselle, vaan pitää herkällä korvalla kuunnella muita näitä elinkeinoelämän ihmisiä ja elinkeinon harjoittajia, mitä täällä Kotkassa on, että mitä kaikkea rahaa heille tuosta palvelusta tulee. Kiitos. Meni yli. Kiitos Lauri. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Elo. Jari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat. Oli huojentavaa kuulla Eerolan puheenvuorot kirjastoautossa, koska itsekin muutaman virkkeen siitä olisin puhunut. Mutta sanonkin se, mitä olen kirjoittanut tähän. Kotkan kaupunki on säästänyt vuosien varrella kouluista huomattavasti lopettamalla kouluja just sieltä syrjäkyliltä. Älkäämme siis lopettako sitä viimeistä kunnan palvelua, kirjastoautoa näiltä kyliltä. No on se nyt sitten korjattuna tai uusi, mutta hyvä palvelu pelaa. Ei siinä mitään. Ja sitten tähän Kotkan energiaa sen verran, että olen ihan samaa mieltä valtuutettu Marttilan ja Postin kanssa energian lypsäämisessä. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja puhui tuossa taloussuunnitelmakauden 2025 ja 2026 vaikeista tulevista ajoista, jota ei tiedä mitä siellä tulee. Ehkä se on valo siellä investointien kautta, mutta ei tiedetä silloin mitä meillä on tarve saada. Että voi olla, että nyt kun me lähdetään etukäteen lypsää, niin sitten ei ole varaa enää siellä mitään ottaa. Sitten vielä yksi asia. Kuntalaisten tasavertaisuuden kohtelun, niin henkilökohtaisesti hyväksyn yksityistieavustuksen palauttamiset, koska nehän kuuluu jokaiselle tienkäyttö- ja veronmaksajille, ne maksaa veroa siellä reunakylillä, niin kuin myökin muut, mitkä kuljetaan sitten ylläpidettävillä teillä. Nämä avustukset pitää sitten koordinoida tiehoitokuntien kautta. Ei mun muuta. Kiitos Jari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut. Kiinnitin huomiota muutoslistalla kohtaan 28, mikä on kokoomuksen, ja olisin nyt vielä tässä vaiheessa halunnut tietää, kun teillä on tänne näitä menovähennyksiä 4 vuodelle, ja käsittääkseni tämä teksti on oikein, että te ehdotatte vain vuodelta 2025 vähennettäväksi tätä koulunuorisotekijää, vai olenko tässä väärässä? Ja sitten kirjastoautosta kyllä haluan minäkin sen verran puhua, että tuskinpa sitä sitten hankitaan, jos auto toimii moitteettomasti, mutta jos sitä usein joudutaan korjaamaan, niin uuden hankinta on kyllä erittäin tarpeen. Kirjastoautoa käytetään todella paljon, sitä käyttää kotkalaiset päiväkotilapset, esikoululaiset, koululaiset ja tietysti muutkin ihmiset, ja kaikista tärkeintä se on sellaisille, joilla ei ole lähellä kirjastopalveluita, ja sieltä, niin kuin monissa puheissa on tullut esiin, niin voi muutakin lainata kuin kirjoja, että kirjastoautoinvestointi on kyllä ihan tärkeä. Kiitos. Kiitos Tiina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paananen. Jani, ole hyvä.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuutetut. Kirjastoautosta on nyt puhuttu ihan tarpeeksi. En lausukaan siitä mitään, mutta yksityistieavustuksista. Itse noin 10 vuotta sitten jo eka kerran nostin sen täällä salissa äänestykseen, kun niitä oltiin poistamassa. Ja aika usein se on edessä ollut niin kuin taas. Mutta reiluushan se on yksi arvoistamme ja reiluahan se on, että yksityisteillekin annetaan avustusta, koska ne tiedot ovat kaikkien käytettävissä. Ja teinkin tässä sellaisen haasteen, että valtuutetut, jotka ovat näitä avustuksia vastaan, lupaavat, etteivät käytä yhtään yksityistietä, vaan jättävät autonsa sinne taajamaan tai valtion tien varteen ja kävelee sinne metsään. Kiitos. Haaste vastaanotettu. Kiitos Jani. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Liittyen tähän keskusteluun tapahtumakeskuksesta, niin meillä on taustalla siellä yrittäjyys- ja vetovoimaohjelma, jonka ensimmäisenä kohtana on Kantasatama, siihen liittyen tapahtumakeskus ja ylipäätään koko se Kantasatama-kokonaisuus. Kannattaa käydä lukemassa, virkistämässä muistia. Se meni ilman äänestyksiä tässä valtuustossa silloin aikoinaan lävitse. Kaikki valtuutetut ovat olleet sen kannalla, että meidän Kantasatamasta kehittyy monipuolinen tapahtuma-alue. Tapahtumakeskuksella on hyvin vahva rooli meidän kaupunkistrategiassa. Ne äänestykset on mennyt tässä salissa lävitse, tai ne päätökset sillä tavalla, että niistä tapahtumakeskukseen liittyvistä kirjauksista ei ole yksikään valtuutettu äänestänyt. Lähtökohtaisesti tapahtumakeskuksen päätöksenteon yhteydessä on ollut selvää jo alusta alkaen, että sitä alkuvuosina joudutaan taloudellisesti kaupungin toimesta tukemaan. Myönnettävä on, että kustannusten nousun vuoksi se summa on isompi kuin mitä siinä alkuperäisessä hankesuunnitelmassa oli. Mutta tavallaan tähän ajatukseen siitä, että alkuvuosina tapahtumakeskusta tuetaan vuokra-avustuksiin, niin se on kyllä pitänyt olla kaikille meille selvää, että se ei pitäisi olla tullut millään tavalla yllätyksenä. Sitten mä pyydän vähän niin kuin armoa liittyen tähän tapahtumakeskukseen, että se on toiminut 3 kuukautta siellä. Ja nyt meillä on täällä niin kuin jo ihan niin kuin, no ei itsemurhameininki, mutta suurin piirtein, että ihan täysin kannattamaton investointi. Annetaan aikaa sille. Ja kun arvioidaan sitä laitosta, niin ei katsota pelkästään sitä riviä meidän talousarviokirjassa, jossa sanotaan tapahtumakeskuksen avustus. Meidän pitää nyt saada tuotettua meille päättäjille ennen kaikkea, mutta myös kuntalaisille tietoa siitä, että mitkä on ne aluetalousvaikutukset, joilla sitä alun perin on perusteltu. Lauantaina oli Westerisen keikka tapahtumakeskuksessa, 2000 ihmistä loppuun myyty. Huhut kertoo, että illalla ei baarista saanut lonkeroa, eikö siideriä enää, kun oli sporttipubissa myyty siideri loppuun. Eli väkeä on ennen niitä tapahtumia, käyttää kaupungin olemassa olevia palveluita, käyttää tapahtuman jälkeen kaupungissa olemassa olevia palveluita. Sitä kautta tähän kaupunkiin tulee talouden virtaa, mikä aikanaan näkyy meidän kaupungin budjetissa verotuloina. Ja nämä asiat meidän pitää saada näkyviin, niin meidän on ehkä helpompi tätä keskustelua käydä. Mä oon puhunut tästä Salosen Tiinan kanssa ja tarkoitukseni on myös puhua tuon Härkösen Niinan kanssa kauppatien puolelle, että nyt kun vuosi vaihtuu, niin tekisivät semmoisen alustavan kyselyn alan ravintola- majoituspalveluyrityksiltä, että millä tavalla tämän syksyn tapahtuvat on näkynyt meidän kaupungin liike-elämässä. Sieltä ne hyödyt meille tulee. Annetaan armoa ja annetaan aikaa. Ei tuomita, kun laitos on toiminut 3 kuukautta. Kiitos Sami, ja noudatan tässä meidän strategiaa. Olen reilu ja annan Henrille vielä kommenttipuheenvuoron. Kiitos puheenjohtaja. Valtuutettu Virtasen sanomana, niin tämä kuulostaa siltä, että tapahtumakeskukselle annetaan vaan lisää köyttä hirttoköyttöä. Eli tällä tulonhankintarakenteella se ajan antaminen ei millään tavalla paranna sitä. Se ei vaan toimi, tulonhankintarakenne ei toimi. Ja jos se nyt on 1 konsertti loppuun myyty, niitä pitäisi olla mun laskujen mukaan 20 kappaletta kuukaudessa, jotta me saadaan se tuottavaksi. Niin edelleen tässä nyt annetaan vaan lisää hirttoköyttä. Jossain vaiheessa se loppuu se köysi. Kiitos. Kiitos Henri. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä.
Kiitos, ja en todellakaan jatka tästä tapahtumakeskusasiasta. Sanon sen ainoastaan, että silloin kun päätös on tehty, niin silloin on jo tiedetty, että sitä joudutaan avustamaan ensimmäiset vuodet. Mutta sen sijaan haluaisin siitä puhua tästä tulevaisuudesta ja nuorison tilanteesta ja nimenomaan tästä nuorisotyön merkityksestä ja nimenomaan koulunuorisotyön merkityksestä, koska esimerkiksi on tutkittu, että koulunuorisotyö on ihan meidän kasvatuskumppani, se on meidän hyvinvointitehtävä ja nimenomaan kunnalla on nyt myös oma vastuu tässä HYTE-työssä ja ennaltaehkäisevässä työssä ja sillä on erittäin iso merkitys sitten tähän meidän tulevaisuuteen ja nuorison jaksamiseen. Nuorisotyö on kaikkea muuta kuin siellä koulussa tapahtuvaa koulunuorisotyötä, vaan meidän täytyy ajatella tätä kaupunkia nuorisotiloina, liikuntana, kulttuurina ja vaikkapa niinä kirjastopalveluina. Ja olisikin hienoa, että meidän koulut on monitoimiyksiköitä, jossa nämä kaikki palvelut pystytään tuottamaan ja sitä kautta tukemaan. Meillä on kuntana erittäin merkittävä vastuu siitä, että meidän nuoriso pystyy opiskelemaan ja käymään koulua. Esimerkiksi tuo korona-aika on ollut sellainen, joka on tehnyt tehtävänsä ja vaikuttaa meidän nuorison jaksamisen tänä päivänäkin. Tämä liittyy näihin muutamaan muutoskohtaan, mikä täällä on tehty. Nuorisotyö on vahva toimija, jolla on tutkitusti koulussa mahdollisuuksia tukea nuorten hyvinvointia niin yksilönä kuin myös sitä ryhmätoimintaa. Kiitos Niina. Ja kommenttipuheenvuoro valtuutettu Lopperi. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tähän koulunuorisotyöhön vaan repliikki, että Kotka-Kymin seurakunta ja ymmärtääkseni se oli silloin Kotkan seurakunta aloitti nuorisotyöntekijöillä tämän käynnin koulussa. He kävivät siellä välitunnilla, ruokavälitunnilla ja heillä oli huppari, jossa selässä luki, että mitä kuuluu. Toisin sanoen ei mitään uutta auringon alla hyvässä työssä. Kiitos Jukka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brufors. Riina, ole hyvä. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Yritän nyt tässä vastata muutamiin aikaisempiin puheenvuoroihin osaltani, jotka ovat selkeästikin kohdistettu tänne kokoomusryhmälle. Kuitenkin ensin muutama sana tästä tapahtumakeskuksesta. Totean vain, että kyllä tapahtumakeskusta ollaan nyt avustamassa lähes 1,7 miljoonalla nyt tulevana vuonna. Tästä ei tietysti mitään automaattia saa tehdä, mutta omasta mielestäni täysin ymmärrettävää, koska toiminta on vasta käynnistynyt. Haluan huomauttaa, että esimerkiksi Kymenlaakson orkesteria tuetaan 1,2 miljoonalla ja Kotkan kaupunginteatteria 2,2 miljoonalla, joten tämä avustusluokka ei kuitenkaan ole kaupungin näkökulmasta täysin poikkeuksellinen. Kysyttiin kirjastoautosta. Minulla ei ole mitään lisättävää enää siihen, mitä valtuustokollega Lauri Eerola tässä aikaisemmin hyvin aihetta kuvasi ja samalla myös kokoomusryhmän kantoja. Meidän ryhmämme ei tule missään tapauksessa puoltamaan tätä Kotkan Energian ylimääräistä osinkoa tai osingon korotusta. En pidä tätä missään määrin toivottavana enkä hyvänä toimintamenettelynä, että näitä asioita tuodaan ohi konsernijohdon ja omistajaohjauksen valtuuston käsittelyyn erittäin lyhyellä varoitusajalla. Ymmärrämme kuitenkin sen, että laajempi keskustelu konsernissa tuloutuksesta on paikallaan, mutta esimerkiksi SDP:n muutosesitykseen emme ole lähdössä myöskään mukaan, joka koskee tätä tekstilisäystä, koska tämä on kohdennettu pelkästään Kotkan Energialle. Eli emme voi yhden yhtiön osalta tietää, minkälainen heidän osingonmaksukykynsä on tulevaisuudessa eritoten, koska tässä puhutaan lisäyksestä. Ja vielä viimeiseksi on kannettu huolta näistä yksityistieavustuksista. Totean myös sen, että kokoomus RKP-valtuustoryhmä tulee antamaan
tukensa myös näille yksityistieavustusten palauttamiselle näille järjestäytyneille tienhoitokunnille. Kiitos. Kiitos Riina. Ennen kuin annan seuraavan puheenvuoron, niin luen lyhyesti. Täällä on tänään ollut aika paljon repliikkipuheenvuoropyyntöjä, niin mitä meidän hallintosääntö sanoo? Hallintosääntö sanoo repliikkipuheenvuorosta, että se saa sisältää vain selvityksiä ja oikaisuja käytetyn puheenvuoron johdosta tai vastineen siinä esitettyyn väitteeseen. Repliikkipuheenvuoro ei saa kohdistua toiseen repliikkipuheenvuoroon. Tämä muistin virkistämiseksi, jotka kuitenkin kaikki te jo tiesitte. Ja seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Suomi. Minna, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja muut. En käytä itsemurhatermejä tässä puheessani, kohtaan sitä asiaa työssäni päivittäin. Se on minusta mautonta. Tapahtumakeskuksesta haluan todeta sen verran, kun 4.11. sain olla siellä tilaisuudessa juontajan roolissa, niin esiintyjät, jotka olivat siellä paikan päällä, kehuivat areenamme maasta taivaisiin. Ja itse ajattelenkin niin, että sitä myöden, kun esiintyjät puhuu toisillensa, koska kyllä he varmasti puhuu toisillensa ja kehuvat sitä akustiikkaa, sitä kaikkea, mitä se sisältää, niin se on myös semmoinen positiivinen viidakkorumpu, mikä sitten esiintyjien keskuudessa kulkee. Samoin pelkät konsertit ei ole tapahtumakeskuksen fokusta, vaan siellä tapahtuu muitakin asioita, mitkä ei ehkä ole lehtien palstoilla jatkuvasti. Se, mihin valtuutettu Eerola jo viittasikin, Lauri Eerola, että se tuo myös sitä pöhinää ja kuhinaa kaupungille, se on myös äärettömän tärkeää meidän kaupungillemme. Ja täällä valtuutettu Paananen esitti haasteen, niin heitänpä tähän nyt sitten itsekin haasteen. Jos ette ole käynyt tapahtumakeskuksessa, niin menkääpä käymään. On nimittäin aika hieno ja mikä happi siellä onkaan. Kiitos. Kiitos Minna. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Klami. Arttu, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Mielestäni on tänään käyty hyvää keskustelua liittyen Kotka-Energian osingon jakoon ja omistajaohjauksen roolia, ja olemme kuulleet myös valtuustoryhmien rooleja ja omistajaohjauksessa, joihin ei siis kaikilla ole paikkoja, tai sitten kaupunginhallituksessa. Siksi tälle keskustelulle oikea paikka onkin mielestäni juuri tämä valtuustosali. Olisi ehkä hyvä ottaa koppia tästä käydystä keskustelusta tulevaisuutta ajatellen ja sekä tulla jossain vaiheessa tarkastelemaan ja sekä keskustelemaan tulevien kuntavaalien jälkeistä kaupungin organisaatiorakennetta. Ja sitten vielä kirjastoautosta, niin ei se uusi kirjastoauto ole mikään ikiliikkuja. Yhtä lailla silläkin tulee niitä korjaamopäiviä. Tuleeko enemmän vai vähemmän, ei sitä tiedä. Jos on maanantai-kappale, niin saattaa tulla enemmänkin. Kyllä mun mielestä kirjastoautopalvelu on tärkeä ja pitää ollakin vielä. Kiitos. Kiitos Arttu. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Pyysin vielä yhden puheenvuoron tästä tapahtumakeskusasiasta ja myönnän, että valtuutettu Herrasen puheenvuoro minua sitä kohti ohjasi. Ensinnäkin perussuomalaiset esittää omassa tuossa esityksessä, että poistetaan se koko avustus Tapahtumakeskus Oylta. Mun mielestä olisi sitten ihan rehellistä, että perussuomalaiset kuvaisi myös kuntalaisille sen, että mitä se käytännössä sitten tarkoittaa. Mitä tarkoittaa käytännössä, jos meidän konserniyhtiöitä joudutaan konkurssin tai jonkun muun menettelyn kautta ajamaan alas. Mikä merkitys on sillä sitten, että meillä on tuolla tapahtumakeskus, jossa ei ole mitään toimintaa, tai mikä merkitys sillä on Jukille, meidän konserniin kuuluvalle yhtiölle, joka sieltä sen vuokran muodossa sen meidän antaman avustuksen saa. Kuten aiemmin jo sanoin, niin peräänkuulutan sitä aikaa. Että annetaan aikaa, että se tapahtumakeskus saa tapahtumatoimintaa tähän kaupunkiin, sitä kautta saadaan niitä aluetalousvaikutuksia, jonka varaan tämä alun perinkin on ajateltu rakentuvan. Ja ihan vaan huomautuksena Tampere-talo esimerkiksi, joka on vuosia toiminut Tampereella, saa tänä vuonna 6,2 miljoonaa vuokra-avustusta ja sen lisäksi 765 000 euroa toiminta-avustusta. Tampereen kaupunkivaltuusto päätti yksimielisesti pääomittaa Tampereen areenaa syksyllä, oliko 10,5 miljoonalla.
Tampere on rakentanut sitä omaa menestystään tapahtumien ja tapahtumakaupunkistatuksen varaa, ja siellä ennen kaikkea nähdään se, että minkä verran näiden tapahtumatalojen kautta siihen kaupunkiin virtaa sitä rahaa, minkä verran se raha luo sinne kaupunkiin uusia työpaikkoja ja sitä kautta verotuloja. Eli se, että alun perinkin on ollut ajatus siitä, että tapahtumakeskusta alkuvuosina joudutaan toiminta-avustuksen muodossa, vuokra-avustuksen muodossa tukemaan, se ei ole kenellekään yllätys. Ja se, että ne kaikki eurot, mitä tapahtumatoiminnan kautta tähän kaupunkiin tulee, niin ei valitettavasti ole yksiselitteisesti tuolta meidän talousarviokirjasta luettavissa, mutta ne aivan varmasti sinne tulee näkyviin ja näkymään ennen kaikkea verotulojen kautta, kun tämä toiminta lähtee kunnolla pyörimään. Kiitos. Ja repliikkipuheenvuoro, valtuutettu Herranen. Kiitos puheenjohtaja. Korostan, että olemme kaupungissa nimeltä Kotka. Emme ole Tampereella tai Lahden Sibeliustalolla. Että nämä on alun perinkin valtuustolle myyty haavekuvina nämä tapahtumakeskuksen tuotot ja muut. Ottakaa huomioon niin kuin realistiset seikat. Me ollaan Kotkassa, ei Tampereella. Kiitos. Kiitos Henri. Jatketaan puheenvuoroilla. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hohti. Sami, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ja itse asiassa ajattelin, etten pidätä tätä keskustelua ja kokousta omalta osaltani pidempään, mutta Virtasen Samin puheenvuoro kirvoitti mun kuitenkin sanomaani oman osaltani tuosta tapahtumakeskuksesta seuraavaa. Eli taisi olla jo ennen meidän ruokailua, taisin tuossa vieressä mainita meidän talousjohtajalle, että pitää olla armollinen ajan suhteen. Eli me ollaan tosiaan syyskuussa, kun me avattiin ovet, niin emme voida vielä tietää tulevaa. Ja Minna mainitsi, mä puhun nyt niin kuin jokainen ymmärtää tapahtumakeskuksesta. Minna mainitsi artisteista. Jokainen meistä sai aikoinaan lukea, kuin Anssi Kela hehkutti tapahtumakeskusta hyvänä paikkana. No, Terolta tuli ihan vastaavaa kommenttia sosiaalisessa mediassa. Aivan ihana paikka vetää keikkaa. Itse en päässyt ravintolaan, koska oli isänpäivä jatkamaan iltaan, mutta tiedän, että ravintolat oli täynnä. Se on itsestäänselvyys. Mutta suurin asia tässä, minkä halusin tuoda teille kaikille esiin, on se, että keikan jälkeen juttelin pitkän tovin yhden kouvolalaisen valtuutetun kanssa. Ja hän sanoi, että olkaa ylpeitä. Ensinnäkin olkaa ylpeitä tulevasta kampuksesta, mikä nyt rakentuu, ja olkaa ylpeitä tapahtumakeskuksesta, koska meillä ajetaan kaikki alas ja meillä ei ole mitään. Niin edelleen olkaa armollisia, antakaa aikaa, katsotaan mihin tämä laiva kääntyy ja toivotaan tietysti parempaa avustuksista. Mä oon ihan samaa mieltä, että jokainen on tiennyt, että sitä tullaan avustamaan, niin se ei ole kellään yllätyksenä. Ehkä summa on. Sinfoniateatterista on puhuttu ja verrattu avustuksia. No, teatteria avustetaan kyllä joo, mutta teatteri maksaa myös vuokran muodossa kaikki avustukset, saamansa avustukset takaisin. Eli tämä on tätä rahan pyörittämistä niin sanotusti konsernin sisällä. Kyllä mä päätän tämän tähän. Kiitos. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pardi. Juuhan, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, muut kuulijat. Haluaisin myöskin Niina Braskin tavoin kiinnittää huomiota tulevaisuuteen ja lausua siitä muutaman sanan aloittamalla siitä, että elinvoimavaliokunnassa meillä on ollut puhe siitä, että Kotka on nyt kulttuuri- ja rakennemuutoksen kourissa. Kotkassa on nyt loppusahaustoiminta, joka höyrysaha-toiminnalla alkoi noin 150 vuotta sitten. Sitä ennen reilusti 200 vuotta harjoitettiin täällä vesisahaustoimintaa. Sahat on nyt loppu täällä. Se on kulttuurimuutos
Sellunkeittokin on loppu, sekin on kulttuuri- ja rakennemuutos. Kotka on voimakkaassa rakennemuutoksessa. On hienoa, jos ja kun Kotka voi vastata tähän uudella työvoimavaltaisella teollisuudella. Muistetaan kuitenkin se, että koko 2000-luvulla ne, jotka on vastanneet työllisyydestä, ne on pienet ja keskisuuret yritykset, ne ovat nettotyöllistäneet. Ja muistetaan sekin, että jos saadaan tänne suuria investointeja, on varauduttava siihen, että niiden ympärille rakentuu suuri alihankinta ja muu yritysverkosto, joille on varattava tilaa ja elinmahdollisuuksia. Olen ollut vuosien aikana palkitsemassa useita PK- ja pienyrittäjiä, ja melkein poikkeuksetta nämä vastaavat kysymykseen, että mikä on heidän tärkein voimavara, niin työntekijät on näiden yritysten tärkein voimavara. Ja siinä mielessä on hienoa, että me olemme palkkaamassa työvoimapäällikön. TE-uudistuksen yhteydessä on hyvä, että keskitytään yksilöiden valmentamiseen ja valmistautumiseen työelämään, mutta muistetaan kuitenkin se, että työmarkkinoilla on toinenkin osapuoli ja TE-palvelut kuuluu myös yrittäjille ja yrityselämälle. Parhaiten valmistaudumme tähän uuteen elinkeinoelämään ja rakennemuutokseen koulutuksen ja osaamisen ylläpitämisellä. Siinä olen Niina Braskin kanssa täysin samaa mieltä. Kiitos. Kiitos Juhan. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. En haluaisi tätä Satama-areena-keskustelua jatkaa, mutta sen verran, että jos jollekin jää epäselväksi, niin en siis kannata tätä avustuksen leikkaamista tapahtumakeskukselta. On täysin samaa mieltä valtuutettu Virtasen kanssa, että tapahtumakeskukselle pitää antaa aikaa, mutta että se kritiikkini kohdistuu oikeastaan siihen, että kun tiedämme, että tämä on niin tunteita herättävä aihe ja tästä on paljon käyty vääntöä viime vuosina, niin vähän se pistää silmään, että ei ole eritelty sen tarkemmin, että mikä osa vaikka avustuksesta on toiminta-avustusta, mikä vuokratukea ja sitten ei ole niin kuin tavallaan sitä faktatietoa riittävissä määrin käytössä, mutta uskon kyllä, että jo keväällä sitten tilinpäätöstiedoissa ollaan viisaampia ja nähdään ehkä lukujakin tarkemmin. Tuosta vielä kun energiasta puhuttiin aikaisemmin ja siitä osingosta ja miten konserniyhtiöistä niitä osinkoja otetaan, niin tässä nyt pitää tietysti huomata, että kun meidän mielestämme on tärkeää, ettemme leikkaa niistä lapsista ja nuorista, joilla vasta onkin sitä arvoa, mitä ei näy missään talousarviokirjassa ja tulevaisuudessa, niin tietysti vastuullisena haluamme osoittaa ne, mistä ne tulot otetaan, jolla tämä rahoitetaan. Ja vaihtoehtojahan on aika vähän. Emme halunneet lähteä esittämään verojen korotusta, koska uskomme, että sillä on suurempi vahinko kuntalaisille kuin mitä tällä energian osingon korotuksella on. Toisaalta kaupunki voi myydä omaisuuttaan. No meillä varmaan kaikki sellainen ei-strategisesti merkittävä omaisuus suurin piirtein onkin myynnissä, mutta ostajia ei ole varsinaisesti jonoksi asti. Energiaa ei missään tapauksessa pidä myydä ja kehuin energiaa yhtiönä, painotin sen tärkeyttä meille konsernille, mutta se, että heillä on ollut tällaisia itse asiassa poikkeuksellisen positiivista vuotta, niin antaa juuri sen pelivaran, että sieltä sitä voi ehkä vähän sen ottaa lisää kaupungille. Siinä ei ole mistään kuoliaaksi lypsämisestä kysymys, niin kuin valtuutettu Virtanen tuossa totesi. Ja itse asiassa meidän koko konsernissa muut yhtiöt ovat käytännössä avustettavia nollatuottoyhtiöitä tai sitten esimerkiksi Hamina-Kotkan satamaan yhteisomistuksessa Haminan kanssa ja hekään eivät maksa varsinaisesti osinkoa, vaan vuokratukea. Eli itse asiassa Kotkan Energia Oy on ainut, jossa tämä työkalu on käytössä suht kivuttomasti.
Eli ei voi sillä lailla puhua koko konsernin kaikista yhtiöistä esimerkiksi kerrallaan osinkojen suhteen. Ja minulle ainakin on opetettu, että vahvemmat auttaa heikompia, ja jos konserni on vahva ja emo heikko, niin silloin on ihan syytä kääntyä konsernin puoleen. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hasu. Johanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kun miettii asuntosijoittajia, niin he ovat olleet täällä tosi kiihdyksissään ja etsineet erikokoisia asuntoja sijoitusmielessä. Yksi syy tietenkin on meillä oleva jo Vellamo, sitten tapahtumakeskus ja sitten XAMK, joka käynnistyy syksyllä. Itse koen sen, että myös PK-yritykset ovat olleet hereillä. Haminasta on siirtynyt tänne alueelle, tuolta lähialueilta, ja aika moni etsii täältä parhaillaan tiloja, koska he tietävät, että tämä alue alkaa kohta kuhisemaan nuorta väkeä. Ja ei pelkästään nuorta väkeä, vaan myös sitten muita opiskelijoita, opettajia ja sitten niitä mahdollisuuksia, mitä tapahtumakeskus antaa. Jotenkin tuntuu itsellä, joka on käynyt varmaan 5 tai 6 kertaa eri tapahtumissa siellä, eri rooleissa, välillä ollut mikin takana, välillä ollut siellä kuuntelijana, niin aina löydän erilaisia juttuja, mitä siellä voi tehdä, mitä se mahdollistaa. Hamina-Kotkan sataman tilaisuus oli loistava tilaisuus. Silloin taas pääsi näkemään, että vau, tämähän on hyvä kokoustila. Minusta tuntuu, että tämä on tavallaan kuin sellainen sipuli, joka vähitellen avautuu heille itselleen, meille ja ulkopuolisille. Uskon, että onnistumme tässä, mutta mikään ei sekunnissa lähde käyntiin, vaatii aikaa ja ikävä kyllä tässä kohtaa myös rahaa. Kiitos. Kiitos Johanna. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kotkalla on vahva ja pitkä perinne kulttuuri, tapahtumien, erilaisten kulttuuritoimintojen kaupunkina. Kotka tunnetaan musiikistaan, Kotka tunnetaan teatterista, Kotka tunnetaan orkesterista, kirjallisuudesta, kuvataiteesta. Kotkaan istuu vallan hyvin ja mainiosti tapahtumakaupungin rooli. Kotkalaisena valtuutettuna en voi hyväksyä ajatusta siitä, että Kotka ei voisi menestyä tällä saralla. Verrattiin sitten meitä Tampereeseen tai Lahteen. Itse taisin ihan viimeisessä tapahtumakeskuspäätöksessä, mikä valtuustossa oli ennen kuin sitä ruvettiin rakentamaan, niin äänestää sitä hanketta vastaan. Siitä huolimatta aion valtuutettuna, niin kauan kuin tässä salissa on, niin tehdä kaikkeni, että se laitos menestyy ja tuo tähän kaupunkiin sitä hyvinvointia, mitä se pystyy tuomaan silloin, kun se menestyy. En pysty siis hyväksymään puheita, että Kotkassa ei voisi asiat onnistua. Loppuun kevennyksenä. Loppujen lopuksi on aika lohdullista, että meidän kaupungin talousarviokokouksissa jo useampana vuonna, ja ilmeisesti tämä jatkuu, niin se ehkä keskeisin asia, minkä ympärillä pyörimme, on kirjastoauto. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brufors. Riina, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Tulkitsen, että pääsemme tässä kokouksessa pian eteenpäin ja alamme äänestelemään, kun valtuutettu Virtanenkin jo loppukevennyksiä tässä heitti ilmoille. Unohdin edellisessä puheenvuorossa vastata tähän Tiina Montosen kysymykseen liittyen tähän muutosesitykseen numero 28, jossa on näistä koulunuorisotyön tekijöistä. Ja ihan oikein, eli siis tämä meidän muutosesityssumma kohdistuu pelkästään taloussuunnitelmavuosille, eli vuosille 25 ja 26, ei enää vuosille 27 ja 28, jotka ovat sitten vuosia, jotka on pelkästään siellä investointiohjelman puolella tässä meidän talousarviokirjassa. Kiitoksia.
Kiitos Riina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Posti. Pekka, Kiitos ole hyvä. puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä on nyt niin paljon käytetty puheenvuoro, yritän nopeasti sanoa tämän loppuajatukseni. Minusta meillä on hieno tapahtumakeskus ja niin kuin Sami Hohti tuo sanoi, että kouvolalaisetkin kehuu, niin siinä on jotain. Ihan samanlaisia puheenvuoroja olen kuullut Kouvolasta kyllä, että olkaa ylpeitä, teillä on hienot paikat. Ja se, että pitää toivoa, että niinkin suuri osa tästä salista peukuttaa meidän tapahtumakeskusta ja vie varmasti positiivista markkinointia eteenpäin, niin se on hieno asia. Totta kai on oikeus sitten olla myös toista mieltä ja pitää kyllä niin kuin tämmöisenä ottaa koppi tuosta Paanasen Janin perussuomalaisten haasteesta, että jos oikein paljon harmittaa, niin Henri, älä mene sisään sinne. Pysy pois sieltä, ei muuta. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Ristiniemi. Sami, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos valtuutetut. Kohdassa 29 esitetään Kaakon elokuvakomission vuotuista tukea korotettavaksi 2-kertaiseksi nykyiseen nähden. Kaakon elokuvakomissio on toiminut vuodesta 2015 ja avaan muutamalla rivillä niille, joille asia ei ihan välttämättä niin tuttu ole. Tehtäväkuva Kaakon elokuvakomissiolla on houkutella kaupunkiin tuotantoyhtiöitä Suomesta ja ulkomailta tekemään tuotantoja. Mitä nämä tuotannot? Ne tuo työtä ja näkyvyyttä. Jokainen tuotanto, mikä tänne sijoittuu tänne alueelle, on yksi pieni investointi. Eli se on yksi pieni yritys, tulee tänne tekemään tuotteen. Se ei ole sellupaali, se ei ole paperirulla, se ei ole rautatanko. Se on visuaalinen teos, joka vie meidän seudun näkyvyyttä ympäri maailmaa parhaimmassa tapauksessa. Muun muassa tänä kesänä täällä on tehty Suomen mittakaavan suurin kansainvälinen tuotanto, joka perustui Tove Janssonin Kesäkirja-nimiseen teokseen. Ja pääosassa siinä oli toi Glenn Close, joka on hyvinkin tuttu nimi maailmalta. Elokuva kuvattiin siis lähes kokonaisuudessaan täällä. Mutta nyt tilanne oli se, että me ei pystytty antamaan tähän tuotantoon esimerkiksi sitä täyttä tukea, joka me annetaan. Ja siitä, syy oli se, että meillä oli enemmän tarjontaa kuin rahaa. Ja nyt me joudutaan koko ajan myymään niin sanotusti ei-oota. 2015 vuoden jälkeen nämä tuotannot on aluetaloudellisilta vaikutuksiltaan ollut tällaisia: 21 henkilötyövuotta, 2,4 miljoonaa euroa suoria ostoja tai aluetaloudellisia rahallisia vaikutuksia. Mutta ennen kaikkea näistä kaikista ehkä tärkein on se, että kun näiden tuotantojen kanssa täällä on touhuttu, niin kaikille on jäänyt se, että täällä on tosi hyvä mehenki ja kaikki onnistuu. Se on oikeastaan sellainen meidän toiminnan sloganikin, että kaikki onnistuu. Täällä onnistuu ihan kaikki. Mikä ei toimi, mutta kaikki onnistuu. Hyvä lisäys. Tämä kaikki raha, jota tähän käytetään, kotiutuu tänne 5-kertaisena. Eli käytännössä matematiikka menee niin, että kun tuotantoyhtiö näyttää meille 10 euron kuitin, niin me annetaan siitä 2 euroa takaisin. Eli tämä annettu tuki tulee seudulle 5-kertaisena. Ja se ei perustu mihinkään arvioituun laskelmaan, että tänne tulee turisti, joka käyttää tämän verran ehkä rahaa, vaan se perustuu kuititukseen. Eli käydään kuitit läpi. No hyvä puoli tässä on se, että jos kukaan ei tule, niin tätä rahaa ei myöskään kulu. Mutta sitä myöten kun sitä kuluu, niin se on jäänyt tänne 5-kertaisena. Ja sitten me on saatu mielettömän upeita mainoksia täältä seudulta Suomen kuvaruuduille, valkokankaille ja myöskin maailman valkokankaille.
Ei minulla muuta. Kiitos. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Tässä salissa ja sen ulkopuolella kaikki tietävät, että olen tästä valtuustosta tai tästä kokoonpanosta ainut valtuutettu, joka hän alun perin on tapahtumakeskusta vastustanut. Siksi en puhukaan siitä yhtään mitään. Kiitos. Kiitos Samuli. Yleiskeskustelu pykälien 118, 119, 120 osalta on käyty. Päätän yleiskeskustelun. Siirrytään pykäläkohtaiseen keskusteluun. Ensin otetaan käsittelyyn pykälä 118, vuoden 2024 veroprosentit. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää vahvistaa vuoden 2024 tuloveroprosentiksi 9,4 ja vuoden 2024 kiinteistöveroprosentit seuraavasti. Yleiseksi kiinteistöveroprosentiksi 1,35%, vakinaiseen asumiseen käytettävien rakennusten kiinteistöveroprosentiksi 0,55% ja muiden kuin vakinaisten asuinrakennusten kiinteistöveroprosentiksi 1,15%. Voimalaitosten kiinteistöveroprosentiksi 2,85% ja yleishyödyllisten yhteisöjen kiinteistöveroprosentiksi 0,5%. Rakentamattomalle rakennuspaikalle ei esitetä erillistä kiinteistöveroprosenttia. Mikäli hallituksen esitys kiinteistöverolain muutoksista astuu voimaan 1.1.24, niin maapohjan kiinteistöveroprosentiksi vahvistetaan 1,35%, mikä vastaa vuoden 2023 yleistä kiinteistöveroprosenttia. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten äsken mainitsemani ehdotus tulee valtuuston päätökseksi. Ja siirrytään seuraavaan pykälään, joka on talousarvio ja taloussuunnittelu 25-26. Meillä on tehty muutosesityslista tähän pykälään ja muutosesityskohtia on kaiken kaikkiaan 30. Jotta pääsemme asiassa eteenpäin ja saamme valtuuston päätöksen aiheesta, siirrymme äänestämään. Ja äänestyskäytäntöhän on niin, että kaupunginhallituksen pohjaesitys on aina jaa ja mahdollinen muutosesitys on ei. Ja ääntenlaskujen jälkeen saadaan sitten selville, tuleeko pohjaesitys päätökseksi vai mahdollinen muutosesitys. Onko äänestys kaikille selvä? Käyn toki vielä läpi jokaisen äänestyksen kohdalla aina äänestyskäyttäytymisen. Tulkitsen niin, että voimme mennä äänestyksiin. Ja menemme kohdasta 1 eteenpäin. Ja täällä on muutosesitys numero 1, siis mennään nämä järjestyksessä, ei niinkään sivunumerojärjestyksessä, niin kuin valtuutettu Pirinen olisi toivonut. Pahoittelut tästä, Riku, parannettava aina on. Mielestäni tämä kuitenkin on aika selkeä. Muutosesitys numero 1 koskee talousarviokirjan sivua 42 ja elinvoimaa. Asian erittely on lisäys painopisteisiin talousarvio vuonna 2024. Ja tekstimuutos kuuluu näin. Kaupungintalon täyttäessä 90 vuotta vuonna 2024 järjestetään tapahtuma mahdollistamalla kuntalaisten osallistuminen. Tiedustelen, onko kaupunginvaltuusto tästä yksimielinen. Siltä vaikuttaa. Tämä tulee valtuuston päätökseksi. Muutosesitys numero 2 koskee talousarviokirjan sivua 93 ja tekniset palvelut. Asian erittely, toiminnan painopisteet vuonna 2024. Ja tekstimuutos kuuluu seuraavasti. Tehdään kaupunkirakennelautakunnan toimesta selvitys Kotkansaaren maksullisen pysäköinnin muuttamisen vaikutuksista niin sanotuksi kiekkopysäköinniksi vuoden 2025 alusta alkaen.
Ja olen siinä käsityksessä, että tässä ei olla yksimielisiä, joten siirrymme äänestykseen. Otan itsekin lunttilapun tästä esille. Ja teemme niin, että kaupungin hallituksen pohjaesitys on jaa ja SDPn tekemä muutosesitys on ei. Ja äänestys voi alkaa. Ja ääniä on annettu 51 kappaletta, kyllä ääniä 13 ja ei ääniä 38, joten muutosesitys on tullut kaupunginvaltuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 3, joka koskee talousarviokirjan 104, hyvinvointi ja terveys. Ja asian erittely on lisäys toiminnan painopisteisiin talousarvio vuonna 2024. Ja tekstimuutos kuuluu: toteutetaan selvitys vanhusten virikkeellisen päiväkeskustoiminnan käynnistämisestä yhteistyössä hyvinvointialueen ja kolmannen sektorin toimijoiden kanssa. Tiedustelen, onko valtuusto yksimielinen? Siltä vaikuttaa, eli tämä tulee valtuuston päätökseksi. Muutosesitys siis hyväksytään. Kohta 4. Koskee sivua 41, yleishallinto, lisäys kustannuspaikalle 1443 ja tekstimuutos kuntastrategia. Ja lisäys vuoden 2024 budjettiin on 50 000 €, kokoomuksen, RKP:n ja SDP:n esitys. Tiedustelen, onko valtuusto tästä yksimielinen? Ei ole, suoritetaan äänestys, eli pohjaesitys, kaupunginhallituksen esitys on jaa. Kokoomus, RKP:n, SDP:n muutosesitys on ei. Äänestys voi alkaa. Ääniä annettu 51. Pohjaesityksen mukaan äänestänyt 14 valtuutettuja, muutosesityksen puolesta 37, eli muutosesitys tulee valtuuston päätökseksi. Siellä oli joitakin puheenvuoropyyntöjäkin. Okei. Malttia. Siirrytään muutosesityskohtaan 5, sivulta 145, kaupunginhallitus, mobilisoitu johtokeskus. Perussuomalaisten esitys vuodelta 2025 poistetaan 50 000 €. On siinä käsityksessä tämä ei ole yksimielinen, eli kaupunginhallituksen esitys, pohjaesitys on jaa, perussuomalaisten muutosesitys on ei. Äänestys voi alkaa. Ja ääniä 51 kappaletta ja pohjaesityksen mukaan äänestänyt 40 valtuutettua ja muutosesityksen puolesta 11 valtuutettua, joten kaupunginhallituksen pohjaesitys tulee valtuuston päätökseksi. Jatketaan perussuomalaisten muutosesityksellä sivunumero 148, investoinnit, keskustan katumuutokset. Perussuomalaisten esitys on, että 26, 27, vuodelta 2026 poistetaan 813 000 € ja 27 poistetaan 1 250 000 €. Ymmärrän myös, että tämä investointipoistoesitys ei ole yksimielinen, joten äänestetään. Pohjaesitys on jaa ja perussuomalaisten muutosesitys ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, pohjaesityksen mukaan äänestänyt 39 valtuutettua ja muutosesityksen puolesta 12, joten pohjaesitys tulee valtuuston päätökseksi. Muutosesitys numero 7, kirjastoauto, sivunumero 152, hyvinvointi ja terveys. Ja asian erittelynä, että poistetaan kirjastoautoinvestointi ensi vuodelta 150 000 ja vuodelta 2025 300 000. Esityksen takana kokoomuksen, RKP:n ja perussuomalaisten ryhmä. Pohjaesitys on jaa ja muutosesitys on ei. Äänestys voi alkaa.
Ääniä annettu 51 kappaletta, pohjaesityksen kannalla 27 valtuutettua ja muutosesityksen kannalla 24, joten pohjaesitys tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään muutosesityksen 8, sivulta 150, investoinnit, Kantasatama, Messikallen puisto. Perussuomalaisten esitys ehdotetaan poistettavaksi vuoden 2025 talousarviosta 80 000 euroa. Ymmärrän, että tästäkään ei ilmeisesti olla yksimielisiä, joten äänestetään. Pohjaesitys on jaa ja muutosesitys ei. Äänestys voi alkaa. Ääniä annettu 51 kappaletta. Pohjaesityksen mukaan on äänestänyt 22 valtuutettua ja muutosesityksen mukaan 29, joten muutosesitys tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava kohta 9, sivulta 147, investoinnit, Kantasataman tapahtumatori. Kokoomus RKP:n muutosesitys koskee vuoden 2025, poistetaan 300 000 euroa. Ymmärrän, että tästäkään ei olla yksimielisiä, joten pohjaesitys on jaa, kokoomus RKP:n muutosesitys ei. Ääniä 51 kappaletta, pohjaesityksen mukaan äänestänyt 22 valtuutettua ja muutosesityksen mukaan 29, joten muutosesitys tulee valtuuston päätökseksi. Ja kohta 10, sivulta 41, kaupunginhallitus, avustus kautta tapahtumakeskus, perussuomalaisten esitys poistetaan ensi vuodelta 1 690 000 tapahtumakeskuksen avustusta. Ymmärrän, että ei olla yksimielisiä, joten suoritetaan äänestys. Perussuomalaisten muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ääniä annettu 51 kappaletta, kaupunginhallituksen pohjaesityksen kannalla 43 valtuutettua, ei ääniä annettu 7 ja 1 tyhjä ääni. Joten kaupunginhallituksen pohjaesitys tulee valtuuston päätökseksi. Kohta 11, työllisyyspäällikkö ja perussuomalaisten esitys on, että ei palkata. Teemme äänestyksen, jossa perussuomalaisten muutosesitys ei palkata työllisyyspäällikköä on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ääniä annettu 51 kappaletta. Pohjaesityksen kannalla 40 valtuutettua ja ei ääniä annettu 11 kappaletta, joten valtuuston päätöksenä on, että työllisyyspäällikkö palkataan. Siirrytään kohtaan 12, Maretarium. Ja perussuomalaisten ehdotus on, että Maretarium myydään. Emmekä tästä ole käsittääkseni yksimielisiä, joten siirrytään äänestykseen. Perussuomalaisten muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ääniä annettu 51 kappaletta, pohjaesityksen kannalla 35 valtuutettua ja perussuomalaisten muutosesityksen kannalla 16 valtuutettua, joten pohjaesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja kohta 13, sivulta 106, hyvinvointi ja terveys, tekstimuutos. Perussuomalaisten esitys on, poistetaan sana monikulttuurinen ja jätetään sana kansainvälinen. Ja ymmärrän, että ei olla yksimielisiä, joten perussuomalaisten muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ääniä annettu 51 kappaletta, pohjaesityksen kannalla 38 valtuutettua ja perussuomalaisten muutosesityksen kannalla 13 valtuutettua, joten pohjaesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 14. Kaupunkisuunnittelu, sivu 150, tekstimuutos, perussuomalaisten esitys,
Poistetaan muu alue ja jätetään Metsola sekä lisätään Korela. Ymmärrän, että tästäkään ei ole yksimielisiä, joten äänestetään. Perussuomalaisten muutosesitys on ei. Kaupunginhallituksen pohjaesitys jaa. Ja ääniä annettu 51 kappaletta. Kaupunginhallituksen pohjaesityksen kannalla 32 valtuutettua ja muutosesityksen kannalla 19, joten pohjaesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Mennään muutosesitykseen 15. Keskustan muutosesitys tekniset palvelut ja asian erittely kuuluu kaupunkirakennelautakunta, tekniset palvelut, strateginen tavoite 4. Neljäs kohta. Nostamme monimuotoiset ja laadukkaat asuin- ja elinympäristöt veto- ja pitovoimatekijäksi toimenpide. Tekstimuutos. Tekstilisäys avustamme yksityisteitä, joille on perustettu tienhoitokunta. Ja nyt ymmärrän, että tästä olisimme yksimielisiä. Siltä näyttää, joten tämä tulee yksimielisesti kaupunginvaltuuston päätökseksi. Seuraava muutosesitys, kohta numero 16, sivulta 92 ja edelleen tekninen palvelut. Tämä on perussuomalaisten ja keskustan yhteinen ehdotus. Teknisen palvelualueiden vastuualueet, tuet ja avustukset, yksityisteiden avustukset ja talousarvion suunnittelukaudella 24, 25 ja 26. Heidän ehdotus on, että palautetaan yksityisteiden avustukset 58 200 € per vuosi. Ymmärrän myöskin, että tästäkin vallitsee yksimielisyys tässä valtuustossa. Hyväksyvää nyökyttelyä, joten valtuusto päättää yksimielisesti palauttaa yksityistieavustukset. Muutosesitys kohta 17 sivulta 79 kaupunkisuunnittelu, asian erittely Hovinsaari-Kotkansaari kevyen liikenteen sillan tarveselvitys. Ensimmäisen kappaleen 4. rivi lisätään virke, käynnistetään tarveselvitys kevyen liikenteen sillasta Hovinsaaren ja Kotkansaaren välille. Ymmärrän, että tämä ei ole täysin yksimielinen, joten äänestetään. Vasemmistoliiton muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ääniä annettu 51 kappaletta, pohjaesityksen kannalla ollut 25 valtuutettua ja muutosesityksen kannalla 26, joten vasemmistoliiton muutosesitys tulee valtuuston päätökseksi. Kohta 18, niin ikään vasemmistoliiton muutosesitys sivulta 131. Opetuksen puolelle tekstimuutos kohdasta toiminnan painopisteet taloussuunnitelma vuosina 2426 poistetaan 3. ranskalaisesta viivasta sanat ja taloudellisin. Ja ymmärrän, että tästäkään ei olla yksimielisiä, joten äänestetään. Vasemmistoliiton muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys jaa. Ääniä annettu 51 kappaletta, pohjaesityksen mukaan äänestänyt 43 valtuutettua ja vasemmistoliiton muutosesityksen mukana 8 valtuutettua, joten pohjaesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja nyt on ensimmäinen kohta, missä on 2 muutosesitystä vastakkain. Siellä on vasemmistoliiton opetustoimen tehostamistoimien poisto. Lisätään kohtaan toiminnan painopisteet taloussuunnitelma vuosina 2426 ensimmäisen ranskalaisen viivaan teksti pois lukien kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan 40.23 talousarvioesityksen tehostamistoimet. Talousvaikutukset vuosille 24, 25, 26 per vuosi 213 454 € lisäystä. Ja vastakkain on SDP:n ehdotus, poistetaan opetustoimen tehostamistoimenpiteistä lukion oppimateriaalin säästöt ensi vuodelle 67 000. Teen seuraavan äänestysehdotuksen. Vasemmistoliiton ehdotus on jaa ja SDP:n ehdotus on ei, ja nämä ensin äänestetään keskenään vastakkain, jonka jälkeen mennään pohjaesitystä sitten vastaan. Eli vasemmistoliiton esitys on jaa ja SDP:n esitys on ei.
ääniä annettu 51 kappaletta ja vasemmistoliiton muutosesityksen kannalla ollut 21 valtuutettua ja demareiden esitystä on kannattanut 30 valtuutettua, joten siirrytään seuraavaan äänestykseen, jossa SDP:n ehdotus on kaupunginhallituksen pohjaehdotusta vastaan. Eli kuuluu vielä kertaalleen näin: poistetaan opetustoimen tehostamistoimenpiteistä lukion oppimateriaalien säästöt ja talousvaikutus ensi vuodelle lisäystä 67 700, ja tässäkin SDP:n muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ja nyt voi äänestää. Ja ääniä annettu 51 kappaletta. Kaupunginhallituksen pohjaesityksen kannalla ollut 13 valtuutettua ja 37 valtuutettua on äänestänyt SDP:n muutosesityksen kannalla ja 1 tyhjä, joten SDP:n muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 21. Talousarvio sivut 146-150 investoinnit. Vasemmistoliiton esitys: Kuivanmaan matonpesupaikka Hovinsaarelle kautta Kotkansaarelle. Tekstimuutos: lisätään investointeihin Kuivanmaan matonpesupaikka Länsi-Kotkaan, Hovinsaarelle tai Kotkansaarelle. Talousarvion vaikutukset ensi vuonna 45 000 euroa. Ja ymmärrän, että tästä ei olla yksimielisiä, joten äänestetään siten, että vasemmistoliiton muutosesitys on ei ja kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa. Ja ääniä annettu 51 kappaletta. Pohjaesityksen kannalla ollut 15 valtuutettua ja vasemmistoliiton muutosesitystä on kannattanut 36 valtuutettua, joten vasemmistoliiton muutosesitys tulee valtuuston päätökseksi. Ja seuraavaksi meillä on taas 2 samankaltaista ehdotusta, jotka ovat vastakkain ensin, jonka jälkeen menemme sitten kaupunginhallituksen pohjaesityksen kanssa äänestykseen. Koskee varhaiskasvatusta, ja täällä on vasemmistoliiton esitys. Hankerahoituksella kustannetun henkilöstön työsuhteiden jatkaminen, suluissa peruutetaan 40. kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan talousarvioesityksen tasapainotustoimi tältä osin. Ja tekstimuutokseen lisätään kohtaan toiminnan painopisteet taloussuunnitelma vuosina 24-26 uusi pallukka. Jatketaan hankerahoituksella aiemmin kustannetun henkilöstön määräaikaisia työsuhteita omakustanteisesti. Ja talousarvion vaikutus ensi vuodelle on lisäystä 200 000 euroa. Tämä on siis vasemmistoliiton muutosesitys. Ja tämä on vastaan SDP-muutosesitystä varhaiskasvatuksen puolelle niin ikään. Ja asian erittely: jatketaan hankerahoituksella kustannetun varhaiskasvatuksen henkilöstön määräaikaisia työsuhteita loppuvuonna 2024 kunnan omalla rahoituksella, ellei uutta hankerahoitusta samaan tarkoitukseen saada. Painopisteenä varhaiskasvatuksen ohjaajien palkkaaminen, ja tämän kustannusvaikutus ensi vuodelle on 132 300. Teen äänestysesityksen, jossa vasemmistoliiton muutosesitys on jaa ja SDP:n muutosesitys on ei. Nämä siis ensin vastakkain. Ja ääniä annettu 51 kappaletta ja vasemmistoliiton muutosesitystä on kannattanut 21 valtuutettua ja SDP:n muutosesitystä 30 valtuutettua, joten SDP:n muutosesitys tulee kaupunginhallituksen pohjaesitystä vastaan. Siirrytään siis uuteen äänestykseen.
Jos Riitta haluat kannattaa muutosesitystä, niin äänestä ei. Jos haluat pohjaesitystä, niin okei. No niin, ääni annettu 51 kappaletta. Kaupunginhallituksen pohjaesityksen kannalla ollut 13 valtuutettua ja SDP-muutosesitystä on kannattanut 38 valtuutettua, joten SDP-muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään muutosesityskohtaan 24, liite 1, sivu 14, strategisen mittarin lisäys, tarkennus, vasemmistoliiton muutosesitys. Tekstimuutos: lisätään kohtaan konsernin tytäryhteisöjen toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet 24 talousarviotavoitteet taulukon ensimmäiseen mittarikohtaan tapahtumien määrän lisäksi mittari omatuotantojen ja ulkopuolisten tuotantojen suhde. Koska ymmärrän, että tästäkään ei ole yksimielisyyttä, niin teen ehdotuksen, jossa kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa ja vasemmistoliiton muutosesitys on ei. Ääni annettu 51 kappaletta ja kaupunginhallituksen pohjaesityksen kannalla ollut 14 valtuutettua ja vasemmistoliiton muutosesityksen kannalla 37 valtuutettua, joten vasemmistoliiton muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 29. Vaan 25 ja nyt 26 kohdat äänestetään myöskin toisiaan vastaan. Täällä on nyt sitten Kotkan Energia Oyn osingon korotusta, on kummatkin ehdotukset. Ensimmäinen on vasemmistoliiton muutosesitys, eli kaupungille maksettavan osingon korotus osana Kotkan talouden tasapainotusta on, että korotetaan kaupungille maksettavaa osinkoa 500 000 euroa per vuosi. Ja lisätään kohtaan toiminnan painopisteet ja taloussuunnitelma vuosina 2526 uusi ranskalainen viiva kaupungille maksettavan osingon korotus osana Kotkan talouden tasapainotusta. Ja muutosesitys on, että osinkoa lisätään 500 000 vuosille 24, 25 ja 26. Tämä on vasemmistoliiton muutosesitys. Ja sitä vastaan äänestetään SDP-muutosesitystä, kappale 3.7 rahoituserät. Lisätään Kotkan Energia Oyn osinkotuottoa Kotkan kaupungille 200 000 eurolla vuonna 2024, eli koskee ainoastaan ensi vuotta ja 200 000. Ja teen äänestysehdotuksen, jossa vasemmistoliiton muutosesitys on jaa ja SDP-muutosesitys on ei. Ja ääniä annettu 51 kappaletta ja vasemmistoliiton muutosesitys on saanut 21 ääntä ja 30 valtuutettua on äänestänyt SDP-muutosesityksen puolesta, joten asetetaan vastakkain SDP-muutosesitys ja kaupunginhallituksen pohjaesitys. Ja SDP-muutosesityshän oli, että lisätään Kotkan Energian osinkotuottoa Kotkan kaupungille 200 000 eurolla vuonna 2024, koskien siis ensi vuotta. Ja teen äänestysesityksen, jossa kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa ja SDP:n muutosesitys on ei. Ja ääniä annettu 51 kappaletta. Kaupunginhallituksen pohjaesityksen kannalla ollut 14 valtuutettua ja SDP:n muutosesityksen kannalla 37 valtuutettua, joten muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 27, sivu 19, kappale 3.7, rahoituserät. Käynnistetään omistajaohjauksen toimesta keskustelu tuloutuksen lisäyksestä Kotkan kaupungille Kotkan Energia Oyn kanssa koskien taloussuunnittelu kautta 2526. Ja tämä on SDP-muutosesitys ja ymmärrän, että tästäkin äänestämme. Kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa ja SDP-muutosesitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä, eli pohjaesityksen kannalla ollut 13 valtuutettua, ei-ääniä, eli SDP-muutosesitys on saanut 37 ääntä ja 1 tyhjä ääni, joten SDP-muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi.
Siirrytään kohtaan 28, henkilöstösuunnitelma. Kokoomus RKP muutosesitys kuuluu näin. Ei rekrytoida 5. koulunuorisotyön ohjaajaa vuonna 2025. 23-24 näitä rekrytoitu yhteensä 4 kappaletta, joka kattaa jo tavoiteltuna pidetyn mitoituksen, eli oman ohjaajan kaikkiin Kotkan tuleviin yläkouluihin, eli Karhuvuoren, Kotkansaaren, Karhula, Helilä yhdistyminen 27 ja Langinkosken kouluihin. Ja tämä muutosesitys poistaa 25-26 vuonna käyttötalousmenoja 31 974 euroa per vuosi. Ja äänestys niin, että kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa ja kokoomus RKP:n muutosesitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta ja pohjaesityksen kannalla 37 valtuutettua ja kokoomus RKP:n muutosesityksen kannalla 13 ja 1 tyhjä ääni, joten kaupunginhallituksen pohjaesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja nyt siirrytään muutosesitykseen numero 29, sivulta 45, kaupunginhallituksen alainen. Asian erittely, Kaakon elokuvakomission avustuksen tuplaaminen elinkeinojen edistämisen ostopalveluissa, kaupunkikehityksen ja viestinnän budjetissa ja talousarviokauden 242526 lisäysehdotus 150 000 euroa per vuosi. Tämä on kokoomus RKP:n muutosesitys. Teen äänestysehdotuksen, jossa kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa, kokoomus RKP:n muutosesitys on ei. Ja ääniä annettu 51 kappaletta ja pohjaesityksen kannalla on 1 valtuutettu. 48 valtuutettua on muutosesityksen kannalla ja 2 tyhjää ääntä, joten kokoomus RKP:n muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja vielä kohta 30, sivulta 98, hyvinvointi ja terveys. Asian erittely, strategiset tavoitteet, 4 toimenpiteet. Muutos esitystekstiin, testausaseman läpinäkyvä ja kannustava hinnoittelu, markkinoitava kouluille ja urheiluseuroille ja liikuntaneuvojan asiakkaille. Ymmärränkö tästä yksimielisyyttä? Siltä tuntuu, että olemme yksimielisiä, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Kiitos tästä vaikeasta työstä, mikä ollaan tehty, mutta tässä vaiheessa sen kummemmin kysymättä, mutta luovutan puheenvuoron kaupungin johtajalle. Esa, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Osa teistä muistaa, että valtuuston talousarvioseminaarissa aloitin talousarviokokouksesta ja ehkä tämmöinen vähän poikkeuksellinen puheenvuoro myös niin kuin talousarviokäsittelyn yhteydessä. Erityisen suuret kiitokset kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston puheenjohtajille sekä kaikille ryhmäpuheenjohtajille, jotka olette tehneet erinomaista työtä ja käyneet talousarvioesitystä yhdessä läpi ja varsin miedoilla äänestyksillä tänään pääsimme ja pääsitte hyväksymään talousarvio- ja taloussuunnitelman vuoden. Olen erittäin iloinen siitä, että tässä salissa on tänään puhuttu konserninäkökulmasta ja konserniajatuksesta. Itse olen koettanut korostaa sitä, että nyt meidän ei ole ehkä syytä tarkastella pelkästään Kotkan kaupunkia emokaupunkina, vaan asioita on hyvä miettiä nyt ja erityisesti tulevaisuudesta konserninäkökulmasta. Ja itse pidän sinällään vähän semantiikkana, että puhutaanko niitä ensin täällä vai puhutaanko niitä omistajaohjauksessa tai kaupunginhallituksessa. Ja jos niitä ei ole aiemmin puhuttu riittävän paljon, niin suurin syyllinen seisoo varmaan täällä mikrofonin takana, että näitä olisi kyllä voinut keskustella aiemminkin.
Mutta ehkä olemme keskittyneet kuitenkin konsernin näkökulmassa erityisesti 2 yhtiön, Kotkan Energiaa ja Kotkan Tapahtumakeskukseen, jotka omasta mielestäni ovat erinomaisen tärkeitä yhtiöitä meille kaikille nyt ja tulevaisuudessa, mutta ilman muuta tarvitsemme yhä selkeästi enemmän sitä konsernikeskustelua jatkossa enemmän. Mutta uskallan väittää näin, että olemme ottaneet muutamia porrasaskelmia ylöspäin kaikki yhdessä siitä, että katsomme tosiaan konsernia kokonaisuutena. Emme ehkä ihan vielä ole siellä näköalatasanteella, mistä pystymme kaikki näkemään, miltä vaikuttaa sitten konsernin näkökulmasta. Sinällään varmaan tilanne on juuri näin, mitä päätitte, että Kotka Energialla voi olla hyvä mahdollisuus maksaa vähän enemmän osinkoja, mutta toisaalta pitää taas muistaa, että yhtiöiden kirjanpidollinen tulos on hieman eri kuin mikä heidän kassavirtansa on. Eli voi olla niin, että Kotkan Energiakin joutuu miettimään tämän ylimääräisen 200 000 euron osalta, että mistä se maksetaan ja missä se raha liikkuu. Mutta nämä on ehkä niitä kysymyksiä joita joudumme pohtimaan yhdessä sitten hieman tarkemmin vielä. Itse asiassa tämä talousarviovaltuuston kokous on jälleen kerran Kotkassa sujunut erittäin hyvin ja tässä vähän viitattiin vertailuja Lahteen ja Tampereeseen, niin olen erittäin ylpeä, että olemme Kotkassa emmekä päätä Lahden ja Tampereen asioista. Tämä on huomattavasti helpompaa täällä teidän kanssanne. Oikein lämpimät kiitokset kaikille hyvästä talousarviokäsittelystä. Kiitos, ja koska pykälää ei ole vielä suljettu, enkä anna enää puheenvuoroja, niin mennään päätösehdotukseen, ja päätösehdotus kuuluukin näin. Kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä kaupunginjohtajan ehdotuksen talousarvioksi 24 ja taloussuunnitelmaksi 25-26 sekä toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet tuloarvioineen ja määrärahoineen sekä hyväksyä liitteen 4 mukaiset vastaukset valtuuston talousarvioaloitteisiin, mutta toki hyväksymme tämän talousarvion niinä muutoksin, kuten olemme äsken juuri äänestäneet. Pykälä loppuun käsitelty ja seuraavaksi menemme porrastetusti portaita ylös kahville aloittaen SDP-ryhmän johdolla ja seuraava ryhmä 15 minuutin päästä kokoomuksen ryhmän johdolla. Koska aloitamme nyt hieman myöhässä tämän kahvitauon, niin jatketaan 2:10.
Jatkamme valtuuston kokousta ja mainittakoon, että edellisen talousarviopykälän aikana Juha Attenberg tuli tuuraamaan Michael Pouncea. Tervetuloa kokoukseen. Siirrytään pykälään henkilöstösuunnitelma, pykälä numero 120. Yleiskeskustelut aiheesta on käyty. Ja kaupunginvaltuuston päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä henkilöstösuunnitelman 2024 sekä siihen liittyvät vakanssimuutokset. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 121. Perustettavat ja lakkautettavat virat. 24. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää perustaa ja lakkauttaa liitteessä mainitut virat liitteen mukaisesti. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään seuraavaan pykälään, pykälä 122, pysyvien vastaavien poistosuunnitelman muutos ja laskentaohjeiden päivitys. Ja päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää, että kaupungin poistosuunnitelmaa muutetaan siten, että menojäännöspoistomenetelmästä luovutaan myös kiinteiden rakenteiden ja laitteiden taseryhmissä. Poistosuunnitelmaan lisätään muiden pitkävaikutteisten menojen taseryhmään osallistuminen toisen yhteisen tie-, rata- ja muihin hankkeisiin, ja edellä mainittujen taseryhmien omaisuuslajikohtaiset poistoajat hyväksytään liitteen 1 mukaisena, ja että esitetyt poistomuutokset toteutetaan tilikaudelle 2023. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrymme pykälään 123. Valtuuston ja kaupunginhallituksen kokousaikataulut 2024. Tässä on ensi vuoden kokousaikataulut listattuna. Ja valtuuston päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää, että sen kokoukset ja tiedonantokokoukset vuonna 2024 järjestetään kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Pykälä 124 on poistettu listalta. Ja siirrytään pykälään 125. Kouluterveyskyselyn 2023 kuntakohtaiset tulokset. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä kouluterveyskyselyn tulokset tiedoksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja valtuutetut ja muut läsnäolijat. Eli suuri osa nuorista voi tosiaan onneksi ihan hyvin ja he on tyytyväisiä elämäänsä ja arki on kunnossa. Kuitenkin liian moni nuori on ahdistunut tai potee sosiaalisten tilanteiden pelkoa ihan valtakunnallisestikin. Ahdistuneisuus on suuri huolenaihe ja vaatii kunnalta tilanteen tarkkaa seurantaa ja juurisyihin paneutumista. Kohtalainen tai sitä vaikeampi ahdistuneisuus heikentää elämänlaatua ja vaikeuttaa opiskelua. Erityisen huolestuttava ahdistuneisuus on naispuoleisten opiskelijoiden keskuudessa. Ja verrattaessa kotkalaisten eri sukupuolten vastauksen tuloksia erikseen, niin naisista 36,5% ja miehistä 9,5% kokee ahdistuneisuutta. Ja nämä ahdistuneisuusluvut on noussut molemmilla sukupuolilla. No, eräässä keskustelussa tuli myös esiin sellaista pohdintaa, että millä nämä tulokset näyttäisi, jos nuorilta kysyttäisiin, että ärsyttääkö asiat. Liittyvätkö ärsyyntyneisyys ja ahdistuneisuus miten paljon toisiinsa? Et itseäni ainakin ärsyttää aikuisenakin välillä niin paljon, että ihan alkaa maailma ahdistaa. Et mitä se sitten on näillä murrosikäisillä nuorilla? Seksuaalista ahdistelua kokee 34% kotkalaisista vastaajista, mikä on iso määrä ja se on valtakunnallista keskiarvoa suurempi. Tämä on todella huolestuttavaa, koska maailma on aika brutaali paikka ja nuoret altistuvat koko ajan nuorempina muun muassa netin tuomille haittavaikutuksille. No, nämä opiskeluhuoltopalvelut eivät kuulu enää kunnan vastuulle, joten jatkossa on hyvinvointialueiden asia panostaa opiskeluhuoltopalveluiden lisäresursseihin, jotta nuorten hyvinvointia voidaan siltä osin lisätä. Kiitos.
Kiitos Karina. Eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto päättää merkitä kouluterveyskyselyn tulokset tiedoksi. Ja siirrytään seuraavaan pykälään. Eli pykälään 126. Eli ryhmäkodin toiminnan päättyminen, maahanmuuttajapalvelut, hyvinvoinnin ja terveyden vastuualue. Ja tässä on pyyntö, että pykälä tarkistettaisiin heti. Eli pöytäkirjan tarkastajat tarkkoina. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi Maahanmuuttoviraston irtisanomisilmoituksen Kotkan kaupungin ja Migrin välisestä sopimuksesta, joka koskee kansainvälistä suojelua hakevien ja tilapäistä suojelua saavien alaikäisten lasten vastaanottopalveluita Kotkan kaupungissa, sekä päättää hyväksyä Kotkan ryhmäkodin liikkeenluovutukseen liittyvän henkilöstön siirtosopimuksen, jonka mukaan Kotkan ryhmäkodin toiminta siirtyy 1.12.23 JST Aves Oy kautta Hemcarein toiminnaksi ja henkilökunta siirtyy liikkeenluovutuksella 1.12.23 JST Aves Oy kautta Hemcarein palvelukseen. Ja avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, kuten sanoin, niin tämä pykälä tarkistetaan heti. Seuraava pykälä. 127. Hyvinvointisuunnitelman välitavoitteet vuosille 2024-2025. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä hyvinvointisuunnitelman välitavoitteet vuosille 2024-2025, joka on meille luonnoksena annettu. Avaan keskustelun. Valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Tämä hyvinvointisuunnitelma runko pitää sisällään todella paljon hyviä toiminta-ajatuksia ja niihin ei sen kummempaa oikeastaan lisäystä, mutta ainoa mistä haluaisin nyt sanoa, että en tarkoita, että tarvitaan tähän muutoksia, mutta haluaisin, että tämä muistetaan. Me tiedetään, että tällä hetkellä eniten alkoholia käyttävät kotkalaiset on yli 65-vuotiaita. Ikäihmisistä 10% on täysin raittiita, noin 10%. Voi olla, että nykyään on jopa vähemmän. Tämä on muutaman vuoden takainen tieto. Valtaosa kuitenkin ikäihmisistä käyttää lääkkeitä. Ja me toivoisin, että me huomioitaisiin myös meidän hyvinvointisuunnitelmassa se, että ikäihmisillä lääkkeiden ja alkoholin yhteiskäyttö yleensä vie tuonne meidän keskussairaalan päivystykseen kaatumistapaturmina. Jopa pienet annokset alkoholia, 1 annos unilääkkeen kanssa on hyvin tapaturma-altis. Ja siksi toivoisin, että meidän hyvinvointisuunnitelmaan jossain vaiheessa muistettaisiin lisätä myös se yhteistyö apteekkien kanssa. Tiedän, että paikalliset apteekit mielellään lähtee kiertämään tuonne eläkeläisten tapahtumiin ja kertoo näistä alkoholin ja lääkkeiden yhteisvaikutuksista. Ja muutenkin niin se ryhmä, se yli 65-vuotiaat, pitäisi olla myös meillä semmoinen keihäänkärki. Tiedän, että nuorille on ihan hyvä viedä sitä tapakoulutusta, mutta ikäihmiset tarvitsevat sitä myös. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paatero. Sirpa, ole hyvä. Arvoisat valtuutettu, yksi huomio tähän meidän hyvinvointikertomukseen, joka on erittäin kattava ja erittäin hyvä. Ja se näkemys, mistä Anne tuossa ikäihmisten osalta huolestui, niin oli tietenkin tärkeä, mutta myöskin se, mikä kouluterveyskyselyssä äsken otettiin esille, niin on semmoinen, mistä meidän pitää olla erityisen huolissaan. Se, minkä takia pyysin puheenvuoron, liittyy siihen, että kun meillä on nyt hyvinvointialue, joka hoitaa pääasiassa sen korjaavan puolen, mutta on myöskin vastuussa terveyden ja hyvinvoinnin edistämisestä, niin lakiinhan on kirjattu se, että kunnilla on oma velvollisuus. Ja sen takia suurin osa näistä, jotka meillä on näistä kriteeristöissä, kulkee yhtä jalkaa sen laissa olevan kanssa. Mutta jotta me saataisiin se täysi rahoitus siitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, niin pitää tarkistaa. Siellä on joitakin sellaisia mittareita,
jotka meillä ei ole vielä tässä meidän omassa kategoriassa. Ja kun katsoo, niin mä olen tyytyväinen siitä, että siellä on esimerkiksi niin kuin 5 mittaria, prosessimittaria liikuntapuolelle. Esimerkiksi se, että tehdäänkö seurojen kanssa yhteistyötä, onko meillä liikuntapuolen virkamiehet mukana, kun arvioidaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä ja muita tämmöisiä mittareita. Siellä on kulttuurille omat mittarit ja kuntajohdolle omat mittarit. Onko esimerkiksi asukasraadit olemassa, kun parannetaan palveluita kunnan eri osa-alueilla? Miten meidän tarkastuslautakunta seuraa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä ja muuta? Ja sen lisäksi siellä on sitten mittarit siitä, että paljonko esimerkiksi on lonkkamurtumia, kaatumissairauksia, niistä aiheutuneita, paljon ylipainoa 8-9-luokkalaisilla ja monta muuta tämmöistä mitattavaa kriteeriä. Mutta jos emme näitä toteuteta, niin me ei saada kuntaan sitä hyvinvoinnin ja terveyden rahoitusta, mikä on erillisrahoitus tähän valtionavustuksiin. Tämä huomioina vaan ja tsemppinä meille kaikille. Kiitos Sirpa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Hyvät valtuutetut, oli niin hyvä puheenvuoro toi Sirpan puheenvuoro tuosta mittareista, että haluan sen tässä niin kuin erikseen niin sanotusti peukuttaa sitä. Ja toivonkin, että nyt kun seuraavan kerran tätä päivitetään, niin ihan katsotaan jo sitäkin, että täällä on toimenpiteet ja mittarit menee aika iloisesti sekaisin nyt tässä sinänsä hyvässä asiakirjassa. Kiitos. Kiitos Jouko. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä hyvinvointisuunnitelman välitavoitteet vuosille 2024-2025. Päätän pykälä. Ensin sanon, että päätän kokouksen. Ja vielä yksi pykälä käsiteltävänä. Se on valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Ei valtuustoaloitteita, joten päätän tämän talousarviokokouksen kiittäen kaikkia hyvästä yhteistyötä. Kiitos.